Ja aloitetaan tästä Ukrainan ajankohtaisesta tilanteesta. Rintamalta tulee ristiriitaista tietoa, mutta kaikessa päätellen juuri tällä hetkellä Ukrainan puolustustaistelu ei ole edennyt odotetusti. Ja ongelma on muun muassa ammusten puute. Siitähän me olemme Zelenskiltä kuulleet viime aikoina paljon. Pari päivää sitten presidentti Putin totesi TV-haastattelussa, että Suomen ja Venäjän suhteessa ei ole ollut ongelmia, ja sanoo sitten sen jälkeen, että nyt niitä tulee, koska me luomme sinne Leningradin sotilaspiirin ja keskitämme sinne tiettyjä sotilasyksiköitä. Suomen turvallisuus ja hyvinvointi on aina rakentunut hyvien naapurisuhteiden varaan. Putinin toissapäiväisen lausunnon mukaan se näyttää yhä vaikeammalta, ellei suorastaan mahdottomalta. Ja näin ollen kysymys teille. Miten huolissaan meidän Suomessa pitäisi olla tällaisista puheista, joita tuo Putin nyt tuolla vääntää? Mun mielestä on tärkeää, että ei myöskään niin kuin luoda turhaa paniikkitunnelmaa Suomessa, että aina välillä myöskin näissä ulko- ja turvallisuuspoliittisissa keskusteluissa, niin mä oon huomannut sen itse, kun on kiertänyt, että aika moni kantaa huolta. Että on niin kuin huoli siitä, että voiko tässä jopa ihan muutaman vuoden sisällä tapahtua jotain, voiko Suomi joutua sotaan. Nämä puheenvuorot ja nämä esimerkit, mitä tässä mainittiin, niin on osoitus siitä, että meidän ja Venäjän väliset suhteet ovat pysyvästi muuttuneet huonommaksi tämän Ukrainan sodan myötä. Ja se on asia, jonka kanssa meidän nyt pitää oppia elämään täällä ja huomioida, kun me teemme politiikkaa täällä, koska ei ole myöskään näköpiirissä nyt, että nämä suhteet voisivat muuttua paremmiksi niin kauan, kun tämä Ukrainan sota jatkuu ja niin kauan, kun tämä Venäjän nykyinen hallinto säilyttää sellaista poliittista ideologiaa, mitä ne nyt tähän asti ovat harjoittaneet. Eli minun mielestäni pitää painottaa, että mitään akuuttia sotilaallista uhkaa Suomeen ei kohdistu, mutta on myöskin fakta se, että meidän ja Venäjän väliset suhteet ovat huonontuneet, ja tämä on asia, joka meidän pitää huomioida täällä, kun me ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa teemme. Ajattelen kyllä niin, että tämä on oikeastaan aika odotettua, että tässä vaiheessa Putin juuri tällä tavalla tulee ulos, ja tietenkin Venäjäkin on ollut sidottuna Ukrainaan, joten tässä vaiheessa on sitten selkeää, että he tekevät niitä seuraavia siirtoja. Tietävät, että DCA-sopimus juuri tässä allekirjoitettiin USA:ssa. Tämä on aivan selkeä niin kuin vastareaktio siihen, ja halutaan, että me ymmärrämme, että se on vastareaktio siihen. Ja tietenkin, totta kai tässä tilanteessa voisi sanoa, että ehkä kaikkein eniten huolestuttaa se tilanne siellä Ukrainassa, eli juurikin tähän, mihin toimittaja viittasi, eli se, että ammukset on vähissä ja vaikuttaa siltä, että Eurooppa on ollut tosi huonosti varustautunut siihen, että Ukrainaa pitää pystyä tukemaan. Ja siinä mielessä toivon, että esimerkiksi meillä Suomessa niin nopeasti pystyttäisiin ensinnäkin ihan itsemme takia myöskin tätä meidän puolustustarviketuotantoa kiihdyttämään, niin kuin tämä hallitus on nyt tehnytkin päätöksiä siitä, ja huolehtimaan siitä, että meillä Euroopassa tällaisessa tilanteessa ollaan varautuneita. Tämä oli aivan selkeä viesti Putinilta Suomelle, että te menette kirjoittamaan DCA-sopimuksen, tässä on meidän vastaus. Mutta mitään ystävyyden siltoja sun mielestä tässä vaiheessa ei rakennella? No ei todellakaan. Miten paljon siihen menee aikaa? 10 vuotta? 20 vuotta? Vaikea sanoa, mutta mä sanoisin, että niin kauan kuin Putinin regiimi on vallassa, niin meillä on vallassa regiimi, joka on syyllistynyt vakaviin sotarikoksiin Ukrainassa, rikoksiin ihmisyyttä vastaan. Heidät on saatava vastuuseen siitä sotarikostuomioistuimen. En näe mahdollisuuksia tämän hallinnon kanssa lähteä rakentamaan ystävyyden siltoja tai mitään muitakaan siltoja, mutta totta kai tiedämme sen, että tälläkin hetkellä meillä viranomaiset tekevät sitä rajayhteistyötä, mihin suomalaiset ovat aina tottuneet, että asialliset asiat hoidetaan, pyritään niin hyvin hoitamaan kuin mahdollista. Mutta tämä on valitettava tilanne. Joo, Mika, oletko huolissasi? Ja totta kai maailmantilanne on huolestuttava, ja ne, jotka ovat huolissaan, ovat siinä oikeassa. Mutta huoli kannattaa aina siirtää toimintaa, ruvetaan tuumasta toimeen. Miten sanottiin, oli kun Ukrainan tilanne tuli päälle ja Venäjä sinne hyökkäsi naapurustossamme, niin että Venäjä ei ole nyt sotilaallinen uhka. Kysymys on sitten nyt sanan pituudesta. Ja silloin kannattaa aina ruveta tuumasta toimeen tässä yhteydessä. Usein käytän sitä, että milloin Noa rupesi rakentamaan arkkia. Ennen sadetta tehdään se nytten. Suomessa on Pohjois-Euroopan vahvimpia
aseellisia voimia, mutta se on aina sellainen asia, että pelotetta pitää myös lisätä. Se pitää meidät suojassa, se Pohjolan linnoitustyöt, ne pitää saada käyntiin. Aseiden, ammuksien tuotanto Euroopassa. Me ollaan vähän velttoja. Afganistan opetti meille sen, että mitä käy, kun katse ei pysy pallossa 20 vuotta. Tuhansia miljardeja euroja ja dollareita myöhemmin lännen tukema hallinto kaatui viikossa. Eli nytten pidetään se katse pallossa. Suomesta en ole huolissaan. Me kyllä hoidetaan täällä hommat, eikä Suomi ole vielä parhaita päiviä edes nähnyt. Hyvä, kiitoksia. Suomen itäraja on tällä hetkellä taas kokonaan suljettu. Ees taas mentiin tuossa välillä. Eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Jukka Kopra kokoomus sanoi eilen Ylen A-studiossa, että jos tämä meno jatkuu, siis pakolaisvirtojen työntäminen Venäjältä Suomeen, niin sopiva raja-asemien määrä on 0 tai 1. Nimittäin hänen mukaansa jatkossa voitaisiin tuoda junalla lannoitteita Vainikkalan kautta Suomeen. Mikä on teidän näkemyksenne? Voidaanko raja vielä avata uudelleen tämän kriisin aikana ja koska siinä tapauksessa oli? Tai kuka teistä vastaakaan ensimmäisenä? No, Suomi on toiminut nopeasti ja jämäkästi tässä itärajan tilanteessa. Ensin suljettiin ne 4 raja-asemaa, sitten kun paine siirtyi pohjoiseen Raja-Jooseppiin, suljettiin koko raja. Ja kun lyhyen kokeilun jälkeen tuo paine, eli järjestetty turvapaikanhakijoiden virta Venäjältä jatkui, niin siinä tilanteessa tehtiin ihan oikea ratkaisu, että käytännössä heti suljettiin raja. Ja se on nyt kiinni tuonne tammikuun puoliväliin saakka. Mielestäni nyt pitää arvioida tilannetta siinä vaiheessa ja sitten katsoa, että kuinka toimitaan. Pitää olla valmius pitää tuo koko raja kiinni pidempäänkin. Muutoinkin on syytä varautua siihen, että tämä Putinin ja Venäjän harjoittama häikäilemätön riesanteko jatkuu eri muodossaan. Se voi olla tällaisia pakolaisvirtoja tai se voi olla laajamittaisia kyberhyökkäyksiä. Meidän kannattaa pysyä siinä jämäkkänä, toimia vahvasti, mutta samalla rauhallisesti ja asiallisesti. Oltiin Ollin kanssa aika samantyyppisessä tilanteessa 2015-2016. Silloinhan meillä ei ollut instrumentteja, ei ollut lainsäädäntöä, ei käytännössä pystytty toimimaan. Ja silloin sisäministeri Petteri Orpon johdolla saatiin tyrehdytettyä tilanne ja myös presidentti Sauli Niinistön avustuksella. Eli siinä vaiheessa Raja-Jooseppin yli käytettiin ihmistä aseena noin 1700 turvapaikanhakijan verran. Sen jälkeen lainsäädäntöä on uudistettu, ollaan harjoiteltu ja ollaan suunniteltu. Ja juuri niin kuin Olli sanoi, tässä on varmaan nyt tässä alkuvaiheessa ainakin tällainen pieni haitariliike päällä, jossa ensin suljetaan 4, sitten 3, sitten 1, tavataan 2, suljetaan molemmat. Ja siitä en pysty sanomaan, että kannattaisi kaikki sulkea pysyvästi. Mikään tässä maailmassa ei ole varmaan pysyvää. Mutta jonkinnäköistä yhteyttä siellä varmaan tullaan ylläpitämään. Rajavartiostohan keskustelee kuitenkin kollegansa kanssa molemmin puolin. Taitaa muuten olla niin, että se on Niiranan yli, josta ne lannoitteet tulee, että Vaalimaan yli ei, mutta yhtä kaikki. Ai jaa, onko se näin? Joo. Maatalousministeri nyökkää, mä oon tyytyväinen. Molemmista tulee. No, niin, Jukka niin, sanoi, Kopra sanoi kyllä Vainikkaa. Joo, mutta viimeinen huomio vaan, että nyt meidän pitää henkisesti valmistautua siihen, että Venäjä tulee käyttämään tämän tyyppisiä hybridioperaatioita eri muodoissa. Siis se tarkoittaa turvapaikkaa, se voi tarkoittaa kaasuputkien räjäyttämistä, informaatiosotaa ja niin edespäin. Että kannattaa vaan pitää pää kylmänä. Alex, viimeksi sä kerrot mulle tuolla ennen tätä tilaisuutta, niin sä sait avata sanaisen arkkusi 45 minuuttia tämän tilaisuuden alkamisesta. Nyt on kulunut vasta vartti. Tämä oli siis erinomainen. Monet ei varmaan olleet maapuolustuskurssiyhdistyksen tilaisuudessa, niin 45 minuuttia mä istuin tässä hiljaa ja menin sitten kotiin ja sanoin vaimolle, että 45 minuuttia virheetön suoritus. Joo, ja Jallis häippä studiosta muistaakseni kerran. Eikö? Mitä siinä tapahtuu? Se oli eri paikka, sanoi Jallis. Joo, se oli eri paikka, mutta studiosta lähti kyllä. Tämä mikki. No nyt se toimii. No niin, joo, hyvä. Se oli Mainos TV:n studios siellä, missä ei ne vehkeet sulle toiminut. Hyvä, joo. No niin, ymmärrän, että seuraavaksi on Jutan puheenvuoro.
paljolti samaa mieltä Ollin ja Aleksin kanssa. Mä ajattelen niin, että mun mielestä oli tärkeää, että tällä rajan sulkemispäätöksellä lähetettiin selkeä viesti Venäjälle oikeastaan kahdella tapaa. Toinen oli se, että me emme hyväksy tämän kaltaista ihmisten ja maahanmuuton välineellistämistä. Ja toinen oli se, että meidän yhteiskunta ei voi horjuttaa, koska hyvin laajalla poliittisella tuella yli oppositiohallitusrajojen annettiin tuki rajan sulkemiselle. Samaan hengenveto on tietenkin tärkeää, että kun me puolustamme rajoja, niin on tärkeää, että me puolustamme myöskin meidän yhteiskunnalle tärkeitä arvoja. Ja siihen liittyy tietenkin ne kansainväliset sopimukset ja velvoitteet, johon me olemme myöskin globaalisti sitoutuneet. Mä haluan kommentoida, jos sallit, Kari, niin ihan lyhyesti tähän Venäjä-kysymykseen, niin mun mielestä on tärkeää sanoa suomalaisille, että nyt pitää pää kylmänä ja Suomi on turvassa. Ja se, mistä mä ehkä kannan itse vähän huolta tässä ajassa, on se, että me emme synnytä sellaisia pysyviä viholliskuvia Suomen ja Venäjän kansojen välille. Mä näen vähän merkkejä myös tästä. Ja sen takia samaan aikaan, kun tuomitsemme nyky-Venäjän sotatoimet ja presidentti Putinin sotatoimet ja vaadimme heitä vastuuseen näistä toimista, niin on mielestäni tärkeää sanoa niille venäläisille ihmisille, jotka haluavat Venäjällä muutosta, että me arvostamme heidän toimintaa, me arvostamme myöskin Venäjän kieltä ja kulttuuria, emmekä me halua synnyttää pysyviä viholliskuvia. No, jos saa aloittaa tässä ensin tästä, ehkä aloitan tästä tilasta muuten. Viittasit helmikuuhun 1944, äitini oli 19-vuotias ja määrättiin nuorena opiskelijana raivaamaan pommituksen jälkiä tässä tilassa. Ja hän sattui löytämään oman ylioppilasaineensa. Täällä oli ylioppilastutkintolautakunnan tilat myöskin, että jotain hyötyä siitä raivaamishommasta oli. Mutta tähän Venäjän ilmoitukseen ja tilanteeseen, niin ajattelen, että Venäjältä tuli yhtä aikaa kaksi ilmoitusta. Toinen oli Leningradin sotilaspiirin perustaminen, joka on siis aikaisemmin ollut olemassa ja nyt se perustetaan uudestaan. Ja toinen ilmoitus oli se, että Venäjä ei suunnittele minkäänlaista hyökkäystä NATOa vastaan. Ja panisin aika ison painon myöskin tälle toiselle ilmoitukselle, koska se todistaa sen, että se ratkaisu, että liityimme NATOon, oli oikea alun perinkin. Eli nostamme sitä kynnystä, millä Venäjä voi mitään aggressiota tehdä. Ja me voimme itse vaikuttaa siihen reaktioon, miten reagoimme Venäjän tällaisiin ilmoituksiin. Emme voi vaikuttaa Venäjän ilmoituksiin, mutta voimme vaikuttaa omaan reaktioomme. Ja olen Jutan kanssa samaa mieltä, että ei kannata painaa paniikkinappulaa tästä, koska se meidän alkuperäinen syymme liittyä sotilasliittoon on tuonut meille juuri sen suojan, mitä siinä tavoittelimme. Ja Venäjästä ylipäätään Putinilla on pitkä pöytä, niin kuin olemme nähneet, mutta siellä on aika vähän väkeä sen pöydän ympärillä. Siellä on Pohjois-Korea, siellä on Eritrea, siellä on muutama tällainen roistovaltio häntä tukemassa, mutta se vahva kansainvälinen mielipide myöskin YK:ssa on tuominut Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan ja on samaa mieltä kanssamme siitä, että kansainvälisiä normeja on rikottu. Jussi Halla-aho. No, mielestäni me kiinnitämme liikaa huomiota siihen, mitä presidentti Putin tai ulkoministeriön tiedottaja Zakharova tai joku muu Venäjän puhuva pää sanoo. Eihän heidän tarkoituksensa ole informoida meitä, vaan heidän tarkoituksensa on saada meidät käyttäytymään ja toimimaan heidän haluamallaan tavalla. Kaikella, mitä he viestittävät meidän suuntaamme, on tarkoitus, ja se ei ole meidän kannaltamme hyvä tarkoitus, joten jättäisin nämä puheet ja lausunnot omaan arvoonsa. Me emme voi oppia niistä mitään. Sen sijaan voimme tietysti katsoa, että mitä Venäjä tekee. Se on paljon oleellisempi kysymys. Tässä pohdittiin sotilaallista uhkaa Suomea kohtaan. Sitä ei varmaankaan ole. Venäjä ei ole lähtenyt eikä todennäköisesti lähdekään kokeilemaan Naton kollektiivista puolustusta tai ottamaan edes riskiä siitä, että Venäjä ajautuisi konfliktiin Naton kanssa, koska Venäjä tietää, että se häviäisi tämän konfliktin. Mutta kaikkea sellaista kiusantekoa varmasti on nähtävissä, joka ei ylitä sotilaallisen vastauksen kynnystä. Ja niitä keinoja, niin kuin tässä kollegat ovat jo todenneet, on hyvin paljon. Erilaisia infraan kohdistuvaa kiusantekoa tai siirtolaisten käyttämistä aseena. Tähän rajan tilanteeseen
Sanoisin sen, että meillä mielellään nykyään korostetaan sitä, että nyt ei saa panikoida. Minun mielestäni kukaan ei ole panikoimassa ja epäilenkin, että kun joku sanoo, että nyt pitää olla rauhallinen, niin se on synonyymi sille, että nyt ei pidä tehdä mitään. Ja sekään ei ole totta, vaan meidän pitää saattaa meidän lainsäädäntömme ja turvapaikkakäytäntömme sellaiseen tilaan, että Venäjä ei voi käyttää siirtolaisia ja turvapaikanhakijoita aseena meitä vastaan. Me olemme kansainvälisten sopimusten piirissä luonnollisesti ja niitä pitää noudattaa, mutta niiden soveltaminen on kuitenkin aina tulkintaa. Ja me näemme, että Viro ja Puola esimerkiksi, jotka ovat samassa tilanteessa, pystyvät tulkitsemaan niitä samoja sopimuksia ja samaa EU-lainsäädäntöä huomattavasti joustavammin ja luovemmin, ja ne ovat pystyneet omalta osaltaan pitkälti ratkaisemaan tämän ongelman. Okay. Ensin Jallis, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Ukraina on joutunut pelinappulaksi vähän tähän väliin, ja nyt kun katsotaan, sä puhuit itse näistä ammuksista alkuvaiheessa tässä, ja jos katsotaan USAta, niin mitä siellä on tapahtunut? Sieltä ei tule avustuspaketteja, koska siellä republikaanit ja demokraatit riitelee keskenään siitä apupaketista, se on jäänyt jumiin. EU ei pysty muodostamaan apupakettia, koska Orban ei halua tulla mukaan tähän. Hänellä on omat intressinsä, niin Ukraina on joutunut tähän pelinappulaksi tähän väliin. Ja tämä on niin kuin huolestuttava tilanne tässä, tällä hetkellä. Ja meidän pitäisi saada tämä oikeenemaan, koska muuten se apu ei tule perille. Ja silloin tässä sodassa voi käydä huonosti. Toinen juttu tästä rajatapauksesta. Mä olin ainoa, kun puhun, että sitä rajaa ei olisi koskaan pitänyt avata. Ja teknillisestihän se menee niin, että puhuin oikeuskanslerin kanssa, että se raja pitää avata, mutta sen voi sulkea 5 minuuttia sen jälkeen, kun se on avata. Että mä en tiedä, miksi se nyt avattiin 2 tunniksi, koska se pitkäaikainen sulkeminen on kuitenkin se, joka näkee, silloin nähdään, että mitä tapahtuu. Okei, selvä. Li, ole hyvä, aloita. Joo, kiitos. Muutama huomio. Kyllähän niin kuin panikointia ennen kaikkea edusti nämä valtioneuvostonkin piiristä tulleet puheenvuorot, joilla kyseenalaistiin apulaisoikeuskanslerin asemaa. Annettiin ymmärtää, että nyt tilanne on sellainen, että valtioneuvoston pitäisi pystyä tekemään päätöksiä laillisuusvalvojien kannasta huolimatta. Sekä nämä puheenvuorot eduskunnassa, jossa jopa vaadittiin meidän laillisuusvalvojien eroa siitä, että he tekevät sitä työtä, jota varten he ovat olemassa niin kuin demokraattisessa yhteiskunnassa ja oikeusvaltiossa nimeltä Suomi. Mulla on ehkä vähän eri näkökulma liittyen tähän rajaan. Mä en pidä kovin hyvänä, jos ajatellaan, että meidän pitkän aikavälin strategia itärajalla on vain rajan pitäminen kokonaan kiinni. En tiedä, onko se kovin realistinen ajatus siitä, miten olisi edes mahdollista toimia siellä, ottaen huomioon, että on paljon muitakin ihmisiä kuin turvapaikanhakijoita, jotka kulkee rajan yli. Meillä on sukuja ja perheitä, joiden kulkeminen tällä hetkellä on kokonaan pysähdyksissä. Eli jonkunlainen muun pidemmän aikavälin strategia me kyllä tarvitsemme tämän itärajan tilanteen hoitamiseksi, kuin vain sellainen ajatus, että pistetään koko raja kiinni ja pidetään se kiinni. Tähän kokonaissulkuun liittyy myöskin tämä jännite, mikä on ihan selvästi valtioneuvoston omassa päätösmuistiossa todettu kansainvälisen oikeuden ja EU-oikeuden kanssa, ja siksi mä en myöskään niin kuin tästäkään näkökulmasta pidä sitä pidemmällä aikavälillä hyvänä. Pidetään näitä. Nyt tämä on niin kuin tavallaan ylimääräinen kierros, mutta koitetaan olla aika lyhyitä. Seuraavaksi Alex, ole hyvä. Toinen puheenvuoro jo näin lyhyen ajan kuluessa. Mulla ei muuta sano. Kun teema on maailman murroksessa, niin jos mä vähän voisin ehkä haastaa tuota, mitä Pekka äsken sanoi siitä, että Venäjällä on pitkä ja yksinäinen pöytä. Siihen 2 huomiota. Ensinnäkin, niin jos me otetaan määritteenä se ensimmäinen YK-äänestys, jossa 141 maata tuomitsi Venäjän, 35 pidättäytyi ja 4 äänesti Venäjän puolesta, niin siinä me unohdetaan se, että ne 35, jotka jätti äänestämättä, se on puolet maailman väestöstä. Ja siihen kun vielä lisää sen, että ainoastaan noin 40 maata on sanktioinut Venäjää, siis kaikki eurooppalaiset maat, tietysti Yhdysvallat, Kanada, latinalaisesta Amerikasta 0, Afrikasta 0 ja 4 Aasiasta, niin silloin me huomataan, että niin kuin sanat ja teot ei tässä välin kohtaa. Toinen huomio, Yhdysvalloilla ei oikeastaan varaa antaa Venäjän voittaa tätä, koska siellä on tukijana Pohjois-Korea, Iran ja myös taustalla
Kiina. Se on se globaali itä, joka haastaa tätä nykyistä maailmanjärjestystä, eli sääntöpohjaista kansainvälisiin instituutioihin pohjaavaa. Jos Yhdysvallat antaa sen mahdollisuuden Venäjälle, koska Venäjä ei tällä hetkellä ole yksin, niin silloin ajaudutaan suuriin ongelmiin. Ja viimeinen pointti, Yhdysvallat käy tällä hetkellä tällaista ikään kuin kolmen kohdan taistelua myös maailmanpolitiikan murroksessa. Yksi on globaali itä, toinen on Lähi-itä ja kolmas on Kiina. Ja se on se isompi murrospeli, mikä tässä on. Okay. Mutta meidän pitää nyt lopettaa se illuusio siitä, että Venäjä on yksin. Ei ole. Aivan. Olli. Tässä keskustelussa näkyy, että Venäjä on osittain onnistunut tavoitteessaan, eli siirtänyt keskustelun asioihin, mitkä eivät ole kaikkein olennaisempia. Mika sanoi minusta hyvin aikaisemmin, että nyt pitää katse pallossa, keskittyä olennaiseen. Me joudutaan puhumaan täällä meidän itärajan tilanteesta, kun tällä hetkellä Euroopan ja sitä kautta myös Suomen kannalta suurin kysymys meidän turvallisuutemme kannalta on se, että pystymmekö me Eurooppa ja länsi päättäväisesti ja pitkäjänteisesti tukemaan Ukrainaa, joka on tällä hetkellä vaikeuksissa. Sitä tosiasiaa ei pidä kieltää. Ja sen takia pitäisin valtavan tärkeänä, että Euroopan unionissa nyt, kun Unkari käyttää vetoaan niin Euroopan unionissa, haettaisiin vaihtoehtoista ratkaisua. Esimerkiksi käyttämällä 10 vuotta sitten luotua Euroopan vakausmekanismia, vähän muuttamalla sen sääntöjä. Siellä on 80 miljardia euroa pääomaa sidottuna. Sitä voitaisiin käyttää Ukrainan tukemiseen, jos poliittista tahtoa löytyy. Ja tämän lisäksi Venäjän keskuspankin jäädytetyt varat pitäisi ottaa Ukrainan tukeen ja jälleenrakennukseen 300 miljardia euroa. Mä tiedän, että mun kollegani keskuspankkiirien enemmistö on tätä vastaan tai hyvin nihkeä tälle, mutta tässä asiassa sanon, että älkää uskoko konservatiivisia keskuspankkeereita. Okay. Paitsi mä en ole konservatiivi, joten ei koske mua. Hei, seuraavat repliikit. Sari, Pekka, Mika, Jussi ja Jutta tässä järjestyksessä. Sari, ole hyvä. Joo, kiitos. Komppaa kyllä tätä ajatusta, että kaikella mitä nyt tapahtuu. Mutta ei toisteta, niin, mitä muut on sanonut. Niin nimenomaisesti meillä katse pitäisi pitää siellä Ukrainassa ja varmistaa, että Ukraina selviää tässä tilanteessa. Myöskin nämä Lähi-idässä tapahtuneet asiat täytyy muistaa, että Venäjän kaveri Iran rahoittaa niin Hizbollahia kuin Hamasia. Ei nämä hyökkäykset Israeliin ja panttivankien ottaminen, kaikki mitä nyt tapahtuu siellä, niin ole ollenkaan sattumaa, vaan sopivaa Venäjän pelikirjan mukaista toimintaa. Mutta tästä Venäjän rajasta, niin ajattelen niin, että minusta oli hyvä, että me aukasimme sen rajan, jotta me pystymme näyttämään, että meidän puolelta, jos Venäjä olisi palannut normaaliin rajakäytäntöön, tarkastanut ihmisten paperit, ja sitä kautta olisimme voineet esimerkiksi monille perheille antaa mahdollisuuden joulunviettoon, uuden vuoden viettoon. Ja erityisesti tämä viesti meillä täällä Suomessa asuvalle venäläislähtöiselle väestölle, Venäjä, yksinomaan Venäjä, on syyllinen siihen, että raja piti pistää välittömästi kiinni. Aivan, ja me kaikki kaikkihan me se tiedetään, se totuus muuttuu vasta Venäjän puolella. Me halusimme antaa ihmisille mahdollisuuden jouluviettoon, okay, nähdä läheisiä perheitään. Venäjä sulki rajan. No niin, Pekka, ole hyvä. Mika, se on? Ensin Aleksille kommentti tästä Venäjän tilanteesta ja suhteesta Ukrainaan. Ajattelen niin, että se mitä ollaan tekemässä avaamalla Ukrainalle EU-tie, avaamalla Ukrainalle NATO-tie, itse asiassa osoittaa sen, että Ukrainalla on ystäviä ja tätä asettuen lisäksi kaikki se, mitä voimme tehdä, on tärkeää. Ja jos katsoo sitä noin 40 maan ryhmää, joka on asettunut Zelenskin rauhansuunnitelman tueksi, niin se ei ole mitätön ryhmä. Ja siihen ryhmäänhän sattumoisin kuului Saudi-Arabiassa, Jeddassa, Kiinakin viime kesänä, joka osoittaa sitä, että erilaista harkintaa tästä rauhanprosessista on. Mutta varsinaisesti pyysin puheenvuoron kommentoidakseni Jussi Halla-ahon tätä paniikkinappula-asiaa. Puhuit ehkä rajoitetummin rajasta, mutta ajattelen, että levitetään helposti suomalaisten keskuuteen sellaista, että emme ole huolehtineet huoltovarmuudesta, emme ole huolehtineet väestönsuojelusta, emme ole huolehtineet puolustuksesta, ja nämä ovat vääriä käsityksiä. Jopa se, kun Balticconnector-putki katkaistiin kiinalaisen aluksen toimesta, meillä oli varajärjestelmä, meillä oli LNG-tankkeri, joka oli hankittu, joka nyt on käytössä, eli meillä, jos katsoo eurooppalaisia maita, niin meillä kuitenkin tästä huoltovarmuudesta
ja sen eri aspekteista on huolehdittu poikkeuksellisen hyvin, ja olisi väärin sanoa kansalaisille, että nämä asiat ovat retuperällä. Kiitos, Mika. Joo, tässä on niin monta tarttumapintaa, mutta ensin noista Venäjän liittolaisista, että ne voi meistä kuulostaa vähän hassuilta ja hullunkuriselta valtiolta, mutta yhden asian ne osaa, aseitten ja väkivallan levittämisen. Pohjois-Korea pystyy antamaan Venäjälle 1 000 000 tykinammusta muutamassa kuukaudessa, missä Euroopan 1 000 000 tykinammusta on. Eli kyllä Putinilla on liittolaisensa, Kiina on selkänoja, maat on parempia kuin liittolaiset, niin he ovat todenneet keskenään. Ja sitten Pekalle, aina voidaan parantaa asioita. Meidän on tärkeää nyt pitää huolta siitä, että meidän huoltovarmuus on aktiivinen, ei passiivinen. Että meidän infrastruktuuri toimii, saadaan se Jäämeren yhteys. Ja nämä kaikki tulee maksamaan. Ja sen takia olen puhunut siitä 3%. Se toimii Putinille ja se toimii myös, jos Yhdysvaltojen presidentti on Donald Trump. Meidän on tärkeää satsata enemmän. Ja nuo on kalliita. Ne asejärjestelmät, mitkä Suomeen on hankittu upeasti, niitä on tänne saatu yhteistuumin ja konsensuksella. Viimeisenä yhdysvaltalaiset F-35-hävittäjät. Me tarvitsemme myös lisää. NATO on yhtä vahva kuin sen heikoin lenkki, ja me emme ole se heikoin lenkki. Mutta sitten meidän tarvitsee tukea myös muuta Eurooppaa, erityisesti Ukrainaa. Venäjä ei pysähdy Ukrainaan, muistetaan se. Kiitti joo, Jussi, ole hyvä sitten. Jutta ja Jallis, kierros täyteen. Kiitoksia. Mä olen Liin kanssa aivan samaa mieltä siitä, että rajan kiinni pitäminen, Suomen ja Venäjän välisen rajan kiinni pitäminen ei voi olla mikään lopullinen ratkaisu. Mutta tässä pankin syytä pohtia sitä, että miksi me joudumme pitämään rajaa kiinni. Ei se johdu Venäjästä, se johtuu siitä, että meidän tulkintamme EU-lainsäädännöstä, omasta lainsäädännöstä, kansainvälisistä sopimuksista on tällä hetkellä se, että jos rajanylityspiste on auki, niin silloin sillä rajanylityspisteellä pitää olla mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua. Mehän nimenomaan haluamme rajalla pysäyttää ne kolmansien maiden kansalaiset, joita Venäjä tällä hetkellä kärrää Afrikasta ja Lähi-idästä Venäjälle ja työntää Suomen rajalle. Eihän meidän tarkoituksemme ole pysäyttää tavaraliikennettä tai sellaisten ihmisten henkilöliikennettä, joilla on rajan ylittämiseen tarvittavat paperit. Me olemme aivan itse kehittäneet tällaisen hullun tilanteen, jossa meillä ei ole työkaluja, ainakaan omasta mielestämme. Mutta niin kuin sanoin edellisessä puheenvuorossa, niin Euroopassa ja Venäjän rajalla on maita, jotka ovat tismalleen samojen sopimusten ja lainsäädännön piirissä, mutta ne tulkitsevat sitä niin, että ne voivat sallia edelleen legitiimin liikenteen, mutta turvapaikanhakijoiden osalta voidaan todeta se, että nämä ihmiset eivät ole hätää pakenevia ihmisiä, he ovat laillisesti Venäjällä ja tässä tilanteessa on riittävän painavat perusteet olla ottamatta vastaan turvapaikkahakemuksia. Okei, Li pudistaa päätään, mutta sori Li, ei mä voi enää antaa sinulle tässä. On vaarallinen tulkinta sanoa, että ongelma on kansainvälinen oikeus, joka sitoo kaikkia niin maita ihan samalla tavalla, eikä Venäjän hybridioperaatio, niin kuin Sari tässä sanoi. No niin, sitten mennään eteenpäin. Jutta, ole hyvä. Kolme lyhyttä pointtia. Eli ensinnäkin tähän itärajan tilanteeseen ja turvapaikkaprosesseihin ja myöskin maahanmuuton välineellistämiseen. Kaikkiin näihin puututaan EU-maahanmuuttopaketilla. Ja tämä paketti on nyt EU:ssa loppusuoralla. Ja mä todella toivon, että Suomen uusi hallitus tukee myös sen paketin loppuun saattamista niin, että meillä tulee olemaan yhteinen lainsäädäntö koko EU-alueelle myöskin näihin kysymyksiin, joissa tästä Li ja Jussi viittasi. Sitten toinen kommentti koskee Ukrainan tukemista. Eilen hyväksyttiin Eurooppa-neuvoston toimesta 12 pakotepaketti Venäjää vastaan. Eli kyllä Euroopan unioni kykenee myöskin toimimaan tuessa Ukrainalle. Viime viikolla sovittiin, että Ukrainan kanssa aletaan jäsenyysneuvottelut, mutta myöskin pakotteiden osattamista Venäjälle, ja mielestäni se on tärkeää. Se on totta, ja on siitä Jalliksen kanssa samaa mieltä, että pitää löytyä myöskin, ja Olli sitä korosti myöskin, kyky löytää poliittinen tuki, jatkaa Ukrainan tukemista myöskin ensi vuonna ja siitä eteenpäin. Mun kolmas kommentti koskee
Ukrainan sotaa ja globaalia etelää. Suuri huoli on, että sekä Ukrainan sota että myöskin konflikti Gazassa jakaa maailman länsi vastaan muut. Ja mitä enemmän olen keskustellut tässä viimeisen 2 vuoden aikana globaalin etelämaiden kanssa, niin he eivät näe Ukrainan sotaa samalla lailla kuin me. Eli heille kysymys on lännen ja idän, suurvaltojen, Yhdysvaltojen ja Venäjän välisestä taistelusta, johon he eivät halua tulla osapuoliksi. Ja näin ollen on todella tärkeää, että samaan aikaan kun tuetaan Ukrainaa, jatketaan tukea myöskin kehitysyhteistyön muodossa esimerkiksi globaalin etelän maihin, jolloin se kumppanuus vahvistuu myöskin globaalin etelän kanssa, eikä käännetä heille selkäänsä. Mutta tästä varmaan voidaan jatkaa myöhemmin. Joo, semmoinen on listallakin täällä, jos ehditään. Jallis, sä oot viimeinen tässä kierroksessa. Joo, tämä olympiakomitean päätös siitä, että otetaan nämä venäläisurheilijat mukaan, kuvaa hyvin sitä, miten monet muut ajattelee tästä sodasta. He ei välitä tästä sodasta samalla lailla kuin me. Et siellä oli 3 Pohjoismaata, jotka oli täysin sitä vastaan, mutta sitten ne jäikin aika vähin sen jälkeen. Että se kuitenkin saatiin vietyä läpi tämä koko prosessi. Se on yksi juttu. Ja sitten toinen juttu on se, mitä mä mietin tänään, kun mä tein Ylen vaalikonetta, kun kysyttiin siinä, että saadaanko Ukrainaan rauha pelkästään sillä, että Ukraina saa kaikki maa-alueet takaisin. Ja silloin mä aloin miettiä sitä, että onko se niin kuin oikeasti, tuleekohan se lopullisesti olemaan niin, että me ei puhuta ollenkaan siitä. Tämä tulee esille vähän myöhemminkin, mutta päätän nyt lauseesi. Joo, niin. Mä haluaisin, että tässä keskusteltaisiin enemmän siitä, että mitkä on ne mahdollisuudet, koska meidän ei pitäisi mitään muuta miettiä. Nyt me mietitään, kuinka monta ammusta me saadaan Ukrainaa, kun meidän pitäisi miettiä, että millä tavalla me saadaan rauha aikaiseksi. Aivan, okei. Palataan siihen. Tämmöinen vähän pehmeämpi aihe väliin. Meitä kiinnosti, ja täällä on yleisön joukosta tullut tämmöisiä kysymyksiä, että miten te ehdokkaat kertoisitte sodista ja näistä ajankohtaisista kriiseistä lapsille ja nuorille, jotka seuraa näitä uutisia kuitenkin, mutta niille ei ole. Mikä on se viesti meiltä heille tässä vaiheessa? Okei, ole hyvä ja aloita. Haluan aloittaa. Itse asiassa viime hallituskaudella oli tarkoitus järjestää tasavallan presidentin ja mun silloin opetusministeri yhteinen tiedotustilaisuus lapsille ja nuorille tästä maailmanpoliittisesta tilanteesta. Ja se idea oli myöskin se, että lapset ja nuoret itse saa esittää niitä kysymyksiä, joita heitä askarruttaa tässä, jos olisi vastattu myöskin suoraan heille. Ja minun mielestäni tämä on jo koronan aikana todettu niin kuin hyvä toimintatapa myöskin, että huomioidaan myöskin lapset ja nuoret ihan omana väestöryhmänä, jolle voidaan viestiä sitten omia kanavia pitkin. Varmaan oleellista mun mielestä on painottaa sitä, miltä tämä Suomen näkökulmasta tarkoittaa, painottaa sitä, että Suomella ei ole mitään akuuttia hätää, ja sitten tuoda esille sitä, mitä lapset ja nuoret itse voi tehdä, jos haluaa jollain tavalla tukea. Et meillä on kuitenkin paljon kouluja ja oppilaitoksia Suomessa, jossa meillä on ukrainalaisia lapsia opiskelemassa edelleen. Meillä on kansalaisjärjestöjä, jonka kautta myöskin lapset ja nuoret pystyy esimerkiksi tukemaan Ukrainassa asuvia lapsia, jos haluavat näin olla mukana. Et uskon itse, että jokaisen tunne siitä, että on yrittänyt tehdä jotain ja tavallaan niin kuin osoittanut solidaarisuutta niille, jotka tarvitsee sitä, niin hieman voi lieventää sitä maailman tuskaa. Joo, Pekka nosti seuraavaksi. Sari on siinä, Mikakin 1,5-vuotiaan pojan isänä. Joo, ehkä pari pointtia siihen, miten lapsia voi näillä kysymyksillä lähestyä, ja on paljon sitä tehnyt, on käynyt kouluissa ja muualla puhumassa. Se ensimmäinen asia on se, että ei ole ehkä olemassa ikuista rauhaa, mutta ei ole myöskään ikuisia sotia. Eli ottaa esimerkin niistä konflikteista, jotka on saatu ratkaistua. Presidentti Ahtisaaren elämäntyö on aika hyvä, jos katsoo, että ajattelee Namibiaa, Kosovoa, Aatsehia, Indonesiassa, minkä mallien pohjalta ne ratkaistiin. Ja toinen sellainen tärkeä viesti lapsille on se, että kaikilla sota-alueilla on myös rauhan puolesta puhuvia ihmisiä. Jos me katsotaan Israelia tänä päivänä, siellä on omat rauhanliikkeensä. Jos me katsotaan Venäjää, ja täällä puhuttiin tästä venäläisestä kansalaisyhteiskunnasta jo, osa on valitettavasti oppositiojäsenistä joutunut jättämään maan, mutta siellä on rauhan puolesta puhuvia ihmisiä, jotka kritisoi presidentti Putinin toimia ja maan vallanpitäjien toimia. Sen tuominen esiin, että kaikissa on myöskin tämä rauhan ääni olemassa kaikkialla, se on tärkeä asia. Sari, ole hyvä.
aina pitää tietysti katsoa sen lapsen ikäkauden mukaisesti ja niin kuin todellakin pitää huoli siitä, että lapsen perusturvallisuus ei järky, mutta juuri se, että esimerkiksi lapsille voi kertoa, että voi osallistua Ukraina-keräykseen tai voi olla mukana vaikuttamassa jossakin omalle ikäkaudelle sopivassa toimintamuodossa. Mehän on Suomessa tähän nuoret rauha ja turvallisuus YK:n päätöslauselmaan niin saatu ensimmäisenä maana toimintaohjelma, jossa on esimerkiksi nuoria kannustettu mukaan itse osallistumaan rauhan rakentamiseen. Meillä on nuorisodelegaatteja olemassa, eli kyllä mä sanoisin, että se, että nuori saa sen kokemuksen siitä, että itse voi olla mukana ja tietysti pienten lasten kohdalla ihan lähtee siitä, että miten niitä riitoja sovitellaan vaikka siellä leikkikentällä ja muussa vastaavassa. Että ymmärtää, että kokemus on kuitenkin siitä, että miten me ihmiset sen oman sisäisen vihamme tai ilomme kanssa tulemme toimeen, että siitähän tässä loppupeleissä on kysymys. Joo, ja siis meilläkin on lähipiirissä lapsia ja nuoria, jotka ihan oikeasti pelkää. Siis olet äärimmäisen huolissaan ja pelkää. Onhan tämä aika erikoinen tilanne, Mika? Joo, ne tulee illalla varmasti lasten huoliin ja he eivät osaa edes sanottaa. Ja silloin on tärkeää, että on niitä erilaisia toimintoja, oli ne koulussa tai urheiluseuroissa, jossa niin kun lapset pääsee purkamaan sitä omaa huoltaan ja sitten se, että päästään kanavoimaan, tehdään jotain konkreettista ukrainalaisten hyväksi tai että muiden kriisialueiden hyväksi. Että samaistutaan niihin, opetetaan niitä empatiataitoja heti nuoresta pitäen. Ja sitten me aikuiset, tämä meidän maailmahan on tavattoman julma. Eli on niitä sieppareita siellä ruispellossa, jotka ottaa vastaan hyvällä tavalla ihmisiä tähän aikuisten maailmaan, niin että mielenterveys ei järkyty. Ja kouluissa voidaan asioista keskustella niin, että se on rakentavaa, että se on eteenpäin vievää ja opettaa välittämistä ja empatiaa. Mutta yksi muuten, mikä on ihan kahmeita, on tämä internet. Siis siellähän lapset pystyy vahingossa katsomaan kaiken maailman videoita. Sama koskee muun muassa Ruotsin tätä nuorisojengirikollisuutta. Kun pistää internettiin nämä murhat, sitten yhtäkkiä se lopsahtaa olohuoneeseen ihmisille. Jutta, ole hyvä. Pari pointtia. Ensimmäinen on se, että mun mielestä jokaisella meistä aikuisella on vastuu siitä, miten me myöskin Venäjästä ja Ukrainan sodasta puhumme. Eli me emme vihaa Venäjän kansaa tai venäläisiä ihmisiä. Me tuomitsemme Venäjän nykyjohdon toimet, me tuomitsemme Venäjän presidentti Putinin toimet. Ja mun mielestä on tärkeää niin kuin lapsille ja nuorillekin tehdä ero päättäjien ja myöskin kansan välillä. Ja toinen on se, että kuinka paljon me tässä ajassa itse kukin, media, päättäjät, viljelemme tämmöistä sotaretoriikkaa. Kuinka paljon meidän lapset tässä ajassa kuulevat rauhasta. Mä oon itse ollut 4-vuotiaana rauhanmarssilla. Tänä päivänä en näe, että täällä olisi kovinkaan paljon ihmisiä marssimassa rauhan puolesta. Ehkä pitäisi. Ehkä meidän päättäjien pitäisi sodan keskellä puhua enemmän rauhasta ja luoda toivon näköala. Ainakin itse koen sen tärkeäksi presidentin tehtäväksi. Ja mitä tulee nuoret, niin on esittänyt, että presidenttinä perustaisi erillisen foorumin nuoria varten, jossa pystyisin aidosti kohtaamaan nuoria, antamaan heille mahdollisuuden tuoda myöskin omia näkemyksiä yhteiskunnassa esille. Koska jos me nuorten toivon menetämme, niin silloin tällä maalla on aika synkkä tulevaisuus. Aleks, ole. Mitä sanoit? Mä sanoin, että Gaasan rauhan puolesta on kyllä marssittu ja marssittu aika paljonkin. Aleks ja Jussi. Itse jään miettimään vähän, millä tavalla sota oli ikään kuin osa omaa, jos ei lapsuutta, niin varhaisaikuisuutta. Ja muistan, kun ensimmäistä kertaa omassa elämässäni sota tuli olohuoneeseen. Se oli Gulfin sota siinä 90-luvun taitteessa. Opiskelin silloin Yhdysvalloissa. Ja silloin näki ensimmäistä kertaa, kun NBC:n Tom Brokaw tai CNN oli livenä katsomassa, kun ohjukset lentää. Nyt se iso ero siihen on se, että nykyään nuorilla on kännykkä, jonneka se sota tulee. Ja se on se, joka ehkä eniten tässä huolestuttaa. Sä puhuit internetistä, mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä internet, mutta siis se on se kännykkä, joka antaa sen. Ja silloin me tullaan siihen, että millaista informaatiota jaetaan ja millä tavalla. Ja millä tavalla se filtteroidaan, jos sitä filtteroidaan ollenkaan. Tämä on johtanut siihen, että ulkopolitiikka on myös tänään monessa maassa, kuten esimerkiksi Yhdysvalloissa tällä hetkellä, vahvasti osa sisäpolitiikkaa. Ja myös, kun yliopistossa ollaan, osa yliopistoelämää.
Me nähdään esimerkiksi Yhdysvaltain vahva kahtia jakautuminen tällä hetkellä Gaasan kriisin takia. Mulla on kaksi laboratoriota, jossa näitä on tullut käynyt. Yksi on meidän 22-vuotias ja 19-vuotias, joiden kanssa käydään keskustelua siitä, mitä sota merkitsee ja mihinkä tämä voi johtaa. Ja toinen on sitten meidän oppilaat tietysti tuolla yliopistomaailmassa. Ne ovat tietysti aikuisia jo, pystyvät käsittelemään. Mutta mulla ei ole tietotaitoa siitä, että millä tavalla esimerkiksi teinille tällä hetkellä kotona selitetään se, että Putin käyttää raiskausta instrumenttinaan tai että tehdään aivan käsittämättömiä kansanmurhia. Ja se on vaan niin kuin ne on keskusteltava läpi. Joku mainitsi sanan välittäminen ja empatia. Se on se ehkä paras keino loppupelissä. Jussi, ole hyvä. Kiitos. Haluaisin... Jallis, Olli. Mitä? Jallis, Olli. Ja haluaisin vähän opponoida Jutan kommenttia siitä, että retoriikka on sotaista ja että miksi kukaan ei puhu rauhasta. Aivan tätä samaa rauhanpuhetta oli myös ennen toista maailmansota ja toisen maailmansodan aikana Yhdysvalloissa, että miksi lietsotaan sotaa Saksaa vastaan tai Japania vastaan, että miksi ei puhuta rauhasta. Tämä sota on Venäjän aloittama ja ylläpitämä. Tämä sota loppuu siihen, että Venäjä lopettaa sen tai että Venäjä häviää tämän sodan. Ikävä kyllä muuta tietä sellaiseen rauhaan, jonka kanssa me haluamme elää, ei ole. Vai millä tavoin Ukraina voi tässä tilanteessa tai länsimaat edistää rauhaa muuten kuin nimenomaan aseistamalla Ukrainaa ja auttamalla sitä voittamaan tämän sodan. Mitä lasten kanssa puhumiseen tulee, niin olen samaa mieltä Mikan kanssa siitä, että se ahdistus ja huoli kannattaisi kanavoida johonkin rakentavaan toimintaan. Se on hyvä tapa käsitellä sodan aiheuttamaa angstia varmaan aikuisille ja lapsillekin. Sen sijaan en ole aivan varma, onko oikea tapa kertoa lapsille, että tämä ei kosketa meitä ja meillä ei ole mitään hätää. Olen nimittäin aika varma, että ennen viime vuoden helmikuuta Venäjän hyökkäyksen asti Ukrainassakin moni vanhempi kertoi lapsilleen, että ei tässä mitään hätää ole ja ei mitään sotaa tule. Et kun me emme voi taata sitä, että mitään pahaa ei tapahdu, niin mielestäni sellaista ei pidä lapsille mennä lupailemaankaan. Onko paras olla vaan hiljaa sitten vai miten? Ei ole parasta olla hiljaa, vaan nimenomaan tehdä niin kuin sanoin tuossa aiemmin ja Mikakin sanoi, että kanavoidaan se hedelmälliseksi toiminnaksi sen eteen, että me olisimme paremmin turvassa ja että sota Ukrainassakin voisi päättyä. Jallis, Olli. Joo, mun mielestä se suurin ongelma on se, että se tulee olohuoneisiin se sota, koska sä näet Twitter-eksässä ja sä näet jokaisella kanavalla, siellä on sotilaita, jotka on Ukrainassa, ne näyttää suoraa lähetystä sieltä. Jokainen ihminen näkee, mitä siellä rajalla tapahtuu ja näkee kaikki ne karmeudet siellä. Sen lisäksi nuoret pelaa aika paljon sotapelejä. Meidän ensimmäinen riita tuli kotona, kun ne pelasi 10 tuntia sotapeliä ja kun piti lähteä johonkin kisaa pelaamaan vielä sotapeliä. Se on niinku ollut sitä ja sen nyt me ollaan kyllä keskusteltu avoimesti koko tästä asiasta ja mun mielestä ei tässä ole mitään muuta ratkaisua kuin keskustella lasten kanssa ja kertoa faktat ja kertoa avoimesti. Heillähän tulee turvallisempi olo, kun he tietää asioista. Joo. Olli, ole hyvä. Varsinkin pienten lasten kanssa on tietysti hyvin tärkeää pyrkiä huolehtimaan heidän perusturvallisuuden tunteestaan, mutta vähänkin aikuisemman tai varhaisnuoren aikuisen kanssa kyllä tosiasiat pitää tunnustaa ja tuoda esiin. Itse ajattelen niin, että on syytä rehellisesti ja avoimesti keskustella heidän kanssaan tästä maailmantilanteesta ja kuinka haastavaa tämä on Suomen kannalta ja miten tärkeää on, että me vahvistamme meidän kansallista turvallisuuttamme ja kansallista puolustuskykyämme ja myöskin huoltovarmuuttamme, maanpuolustustahtoamme ja samaan aikaan sitten sitkeästi työskennellä vaikuttaa kansainvaltaisia kanavia myöten Euroopan rauhan ja turvallisuuden puolesta. Mä muistan omasta nuoruudestani vain muutama vuosikymmen sitten, kun
rauhanmarssit olivat aktiivisia Euroopassa. Silloin vastustimme sekä idän että lännen keskimatkan ohjuksia. Ja mä tulin kertausharjoituksista suoraan rauhanmarssille tänne Helsinkiin osoittamaan mieltäni. Se oli yksi tapa toimia yhtäältä maanpuolustuksen puolesta ja toisaalta sen puolesta, että Euroopassa pitää työskennellä ennaltaehkäisevästi rauhan ja hyvä, kiitos. Puolesta. No niin. Kysymys on siis Natosta ja teiltä kysyn, että millä tavalla voidaan varmistaa se, että eduskunnalla on tietoa ja todellista vaikutusvaltaa sille kuuluvissa asioissa? Tarvitaanko muutoksia lainsäädäntöön? Tämä on siis yleisöltä tullut kysymys. Menikö jakeluun? No jos aloitan tästä, niin nykyisen presidentin Sauli Niinistön aikanahan eduskunta on saanut hyvin tietoa presidentin toimista, eli presidentti on tavannut ulkoasiainvaliokuntaa, puolustusvaliokuntaa hyvin säännöllisesti. Mutta tämä on niin sanotusti riippunut presidentin hyvästä tahdosta, että hän näin toimii ja tekee. Totta kai eduskunnastakin on tätä pyydetty ja arvostettu kovasti näitä tapaamisia. Nyt kun tulee uusi tilanne, jossa presidentti on henkilö, joka edustaa Suomea Naton huippukokouksissa, on ensinnäkin tärkeää, että hänen mukanaan delegaatiossa on ulkoministeri ja puolustusministeri, ja näin on toistaiseksi ollut, ja silloin ulkoministeri ja puolustusministeri pystyy suoraan kertomaan eduskunnalle vastaamaan kysymyksiin, mistä siellä on puhuttu, mitä on ollut keskustelun aiheita, millaisia puheenvuoroja käytetty. Mutta mielestäni tämä presidentin ikään kuin uusi valta, joka tulee tämän Naton kautta, niin se pitäisi olla vahvemmalla tavalla ankkuroida eduskunnan päätöksentekoon. Ja silloin, kun seuraava kerran perustuslakia uudistetaan, niin mielestäni tämä eduskunnan tiedonsaantioikeus presidentin näistä tekemisistä pitäisi kirjallisesti vahvistaa myöskin lainsäädännön tasolla. Hyvä. Meillähän on toimiva mekanismi valtioneuvoston ja presidentin välillä, eli tämä TP-UTVA, mutta tämä presidentin ja eduskunnan suhde, niin sen vahvistaminen olisi tärkeä. Tämä on mielenkiintoista. Joo, kumpi teistä jatkaa? Aivan niin kuin Pekka sanoi, niin eduskunta saa tällä hetkellä tietoa presidentiltä epämuodollisten tapaamisten puitteissa ja valtioneuvostolta parlamentaarisen kontrollin puitteissa. Ymmärrän sen, että tässä teknisesti ottaen voi tulla tiettyjä katvekohtia, kun presidentillä ei ole mitään velvollisuutta raportoida eduskunnan suuntaan, mutta käytännössä tämä ei ole osoittautunut ongelmaksi. Ja kun kuka tahansa seuraava presidentti onkin, niin hän on kuitenkin aikuinen ihminen, niin en usko, että tämä yhteydenpito tai tiedonsaanti huonoihin henkilökemioihin ainakaan kaatuu. Presidentin ja valtioneuvoston työnjako ja kaikkien instituutioiden työnjako tämänhetkisessä perustuslaissa on tietenkin historiallisen evoluution tulosta, ja se tulee elämään jatkossakin, mutta en lähtisi nyt korjaamaan sellaista, mikä selkeästi ei ole rikki. Meillä on alkanut hyvin uudenlainen aika ulkopolitiikassa, ja itse kokeilisin ehkä vähän aikaa, että kuinka tämä nykyinen järjestely istuu näihin muuttuneisiin olosuhteisiin. Kiitos, Jallis. Niin, eihän me voi olla ongelmaa tällä hetkellä. Meillä on presidentti, kun on kokoomuksesta, meillä on pääministeri, kun on kokoomuksesta, meillä on ulkoministeri, kun on kokoomuksesta, meillä on puolustusministeri, kun on kokoomuksesta. Kai ne nyt siellä sisällä kokoomuksessa voi hoitaa tämän asian. Sehän on ihan selvä asia. Mutta mä toivon, että tämä ei jatku, että meillä on kokoomus presidentti taas. Ei muuta. Joo, ja varmaan sulla olisi idea, kenestä voisi tulla presidentti. Kysymys, minkälaista NATO-Suomea, taas kerran yleisöltä tullut, minkälaista NATO-Suomea kehittäisitte? Voiko esimerkiksi yhdessä toimivilla Pohjoismailla olla NATOssa enemmän painoarvoa? Ja hei, 60 sekkaa, alkaa nyt. Joo, siis varmasti lähtökohta on se, että Suomen tulee olla Naton ytimessä. Me olemme turvallisuuden tuottaja, ei sen kuluttaja. Pohjoismailla on yhteensä 250 hävittäjää. Nyt kun Ruotsista tulee Naton jäsenmaa, niin meidän puolustussuunnittelu tulee olemaan tiivimpää kuin koskaan aikaisemmin. Meillä on oma vastuu, koska olemme tuplanneet Naton maarajan. Ruotsilla on oma vastuu ilmassa ja merellä aika vahvana. Ja tietysti Norja, Tanska ja Islanti meitä tässä tukevat. Eli mitä enemmän yhteistyötä Pohjoismaiden kesken, sen parempi. Ja jossain vaiheessa, kun tehdään esikuntapäätökset, niin varmasti
ikään kuin Naton puolustusintressit edellä päädytään siihen ratkaisuun, että Pohjoismaat ovat samassa esikunnassa. Meni alle minuutin. Hyvä. Semmoinen vähän ennen juttaa, niin ihan tuore uutinen tuli, että tämä iltalypsyjen kruunaamaton kuningas Erdogan nyt on ilmoittanut, että nämä muodolliset esteet Ruotsin NATO-jäsenyydelle saattavat olla ohi, ja se liittyy, niin kuin kaikki arvasi, tähän F-16-kauppaan. Eli mä tiedän vaan, että Ruotsin ulkoministeriössä oli jo asetettu päivämääräksi 21. päivä tätä kuuta, eli ennen joulua, että siellä, silloin voisi tapahtua jotain, ja nyt Ruotsissa vähän niin kuin käydään kuumana, että olisiko tämä nyt viimeinkin sitten sillä tavalla selvä. Odottelemme sitä uutista, kun nyt Jutta aloittaa. Toivotaan, että vihdoinkin Ruotsista tulee Naton jäsen. Natossahan on määritelty ikään kuin kolme tällaista osa-aluetta, pelote ja puolustus, kriisinhallinta ja strategiset kumppanuudet. Ja mä näen, että Suomen pitäisi olla aktiivinen kaikilla näillä osa-alueilla. Eli niin kuin Aleks hyvin kuvasi mun mielestä tässä näin, totta kai myöskin puolustusvoimien näkökulmasta me voimme edelleenkin jatkaa tiivistä yhteistyötä pohjoismaisessa kontekstissa ja keskittyä tähän Pohjois-Euroopan puolustamiseen, mutta sen ohella meidän pitää tuoda lisäarvoa myöskin esimerkiksi kriisinhallintatoimintaan, sekä sotilaalliseen että siviilikriisinhallintaoperaatioihin, että myöskin kumppanuuksiin. Et meillä on aidosti annettavaa, ja me pystytään olemaan myöskin kokoamme suurempi Natossa, jos me niin haluamme. Suomi on yksi niitä harvoja maita Euroopassa, joka on aidosti investoinut omaan puolustukseensa, kehittänyt omia puolustuskyvykkyyksiä. Tämän on myöskin Naton pääsihteeri Jens Stoltenberg todennut hyvin avoimesti, että me emme ole vain ottamassa sieltä, vaan me olemme myöskin vahvasti antamassa, ja tätä Naton piirissä arvostetaan, ja tähän meidän pitää saada myöskin muut eurooppalaiset maat sitoutumaan, jotta Naton eurooppalaista pilaria pystytään vahvistamaan. Kiitos. Sitten siirrytään tänne päähän. Olli. Olli vielä, anteeksi. Ei, Alli. 60 seconds of fame. Kiitos. Tämä Erdogania tunnen, niin toivotaan, että tämä on nyt viimeinen niitti tähän Ruotsin NATO-jäsenyyteen. En ole ihan varma, mutta toivotaan näin. Luotetaan siihen. Ei kukaan jaksa uskoa ennen kuin se on ihan paperilla. Mutta olet oikeassa, että F-16-ratkaisu on hyvin tärkeä osa varmaan sitä kokonaisbasaria, niin kuin sitä voi ehkä kutsua. Kaksi pointtia tähän liittyen. Meillä on oikeastaan kaksi tasoa. On Suomen kansallinen turvallisuus, jonka kautta pitäisin kaikkein keskeisimpänä sitä, että tässä tulee muodostumaan hyvin vahva puolustuksellinen voimaryhmittymä, uusi Pohjola, Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska. Kun näiden maavoimat, merivoimat ja ilmavoimat integroidaan yhteen samaan sotilaallisen suunnitteluun, niin se on erittäin vahva voimaryhmittymä. Takana on NATO-johtamisjärjestelmä ja Yhdysvaltain sotilaallinen ja muu tuki. Tämä on meille valtavan tärkeä kysymys, ja meidän kannattaa siihen tietenkin panostaa kaikki mahdollinen. Esimerkiksi ilma-ase tulee olemaan hyvin integroitu, 250 modernia hävittäjää, pääosin F-35, paitsi Ruotsilla Gripenit. Toinen taso on vaikuttaminen Naton piirissä koko liittokunnan asioihin, ja siinä meidän pitää olla aktiivinen, normaali jäsenmaa. Me olemme ilman varaumia siellä, ja meidän tulee katsoa koko liittokunnan etua silloin. Lisää vielä sen, että meillä tulee aika tärkeitä ratkaisuja eteen, lainsäädäntökysymyksiä eteen muun muassa siinä, millä tavalla reserviläisiä voidaan käyttää, millä ehdoilla voidaan käyttää NATO-operaatioissa. Ja tämän lisäksi myöskin tämä jo esiin noussut esikunta, komentorakennekysymys on tärkeä. Minusta on tärkeää, että katsotaan Pohjoismaita kokonaisuutena, ja Pohjoismaat siirtymävaiheen jälkeen ovat osa samaa komentorakennetta, eli sama esikunnan alaisuudessa. Kiitoksia. Sitten siirrytään tähän päähän. Ja täällä on yleisökysymys. Presidentin pitäisi lain mukaan harjoittaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Nyt henkilökohtaiset kysymykset teille. Millainen yhteistoimija koet olevasi? Eli kuunteletko muita ja otat heidän mielipiteensä huomioon? Kuka sanoo ensimmäisenä tähän jotain? No luulenpa, että kukaan tässä nyt varmaan lähde sanomaan, että ei, en ole todella yhteistyökyvytön. Varmasti jokainen esittää kohtuullisen subjektiivisen näkemyksen tästä, mutta kyllä olen yhteistyökykyinen, ja varmasti tuossa TP-UTVAssa, jossa tällä hetkellä istun ja olen seurannut sitä yhteistyötä, miten siellä toimitaan, niin kyllä se on nimenomaan keskustelevaa, hyvää yhteistyötä, ja uskon, että kaikki, jotka
senkin pöydän ääreen päätyvät, niin ovat elämässään joutuneet jo jonkun verran yhteistyötä harjoittamaan ennen sitäkin pöytää. No. Joo, samalla tavalla istuin viime kaudella ja sain nähdä sitä yhteistoimintaa käytännössä silloin. Ja mun mielestä sekä valtioneuvoston jäsenyyteen että tasavallan presidentin tehtävään liittyy se ymmärrys siitä, että siinä asemassa sä edustat Suomea. Sä et ole siellä edustamassa itseäsi tai omaa puoluettasi, vaan niissä tehtävissä on aina niin kuin se ensisijainen tehtävä tuoda Suomen kantoja ja edustaa Suomea ja niitä yhteisesti määriteltyjä linjauksia. Viitaten tähän sisällölliseen kysymykseen, mikä tämä edellinen porukka sai, niin haluaisin ehkä nostaa esille, minusta tämä pohjoismainen ulottuvuus on erittäin tärkeä. Minusta Suomen siinä kannattaisi noudattaa sitä esimerkkiä, mitä muut Pohjoismaat nyt ovat tehneet liittyen siihen, millä tavalla ovat NATO-jäseniä, mikä tulee kielteinen ydinasekantaan, mikä tulee kielteiseen kantaan pysyviin tukikohtarakenteisiin. Ja ennen kaikkea siinä, että esimerkiksi Norja on myöskin onnistunut säilyttämään ne tietyt omat vahvat ulkopoliittiset teemat, rauhan välitys, esimerkiksi kansainvälinen kehitysyhteistyö, jossa Norja on onnistunut NATO-jäsenyydestä huolimatta olemaan vahva niissä teemoissa, mitä ne ovat kansallisesti määritellyt tärkeiksi. Minusta tässä on hyvä esimerkki Suomelle. No niin, hienoa. Ja nyt Mika, pamauta oikein uutispommi, että sä et halua olla yhteistoiminnassa kenenkään Herkin kanssa missään tilanteessa. No siis sitä on joutunut elämänsä aikana tilanteisiin, että on pakko olla yhteistoiminnassa. Vaikkei haluaisi. Se on niin kuin hyvä ja se on ehkä keskeisin hyvä, koska sitä oppii usein. Ihmisillä on yllättävän paljon perusteltuja kantoja silloinkin, kun itsellä niitä ei välttämättä ole. Eli silloin voi niin kuin oppia. Ja me ollaan varmasti siis semmoinen kansakunta, jossa se historiallinen kokemus, joka on aika jaettu, on meistä kehittänyt historian mannerlaattojen paineessa aika samanmielisiä, ja se on hyvä. Silloin tällöin erimielisyyttäkin pitää tuottaa esiin, ja UPIn johtajana esimerkiksi aina on nauttinut siitä, että saan keskustella ja väitellä ihmisten kanssa, jotka on vähän eri mieltä itseni kanssa. Ne on niitä parhaita tilanteita. Siinä myös oppii. Ei samanmielisyys ole se asia. Ja yksi asia, mikä en varmastikaan kiinnittäisi mitään huomiota, kun neuvonantaja valitsen, on puoluekirja. Se ei ole se asia, vaan osaavimmat, taitavimmat, ne on ne, joita haluaisin omaan tiimiini. Ja ne saa myös silloin tällöin olla erimielisiä. Kennedy aikoinaan Kuuban ohjuskriisin aikana jopa kehotti olemaan eri mieltä hänen kanssaan, koska se turvaa niitä päätöksiä. Se tekee niistä jämäkämpiä. On keskusteltu ja ajateltu eri kantoilta. Joo, ei ole kiva, että kaikki nyökkäilee koko ajan. Joo. Toivottavasti tekin olette vähän eri mieltä joistakin asioista keskenään. Kyllä. Se helpottaa valintaa, mä luulen. Luulen, että ollaan joistakin, mutta se että esimerkiksi Liin kanssa on monia kysymyksiä, joista ollaan eri mieltä. Mutta hänen kanssaan on tosi mielenkiintoista jutella asioista. No niin. Hei, mennään sitten puolustuspolitiikkaan. Me keskusteltiin tässä meidän työryhmässä myöskin tästä EU-nopean toiminnan joukoista. Suomikin taisi olla jopa puheenjohtajana, oli myöskin valmiudessa ja koulutuksessa ja muussa, mutta eikö se ollut niin, että kertaakaan ei tätä EU-nopean toiminnan joukkoa käytetty missään? Ja tällä hetkellä en tiedä mikä vaihe, mutta kysymys teille, millaisia tavoitteita tulisi asettaa EU:n, YK:n ja Naton kriisinhallinnan sekä nopean toiminnan joukkoihin osallistumiseen? Mika, sano jotain ja sitten heitetään Jallikselle. Joo, Jallis, saa ottaa koppia tai lätkästä kiinni. Lyhyesti vaan, kiitos. Keskeistä on se, että tämä kriisinhallinta, operaatioiden suurten sellaisten aikakausi todennäköisesti on ohi, se loppu siihen Afganistaniin. Kyky mobilisoida tuollaisia resursseja uudestaan on vaikeampia maailmassa. Siirrytään enemmän ja pitää yllä sotien, niitä, se on kallista. Kyllä, se on kallista ja kansainvälisten konfliktien aikakauteen, tämmöisestä valtion rakentamisesta kriisinhallintaan, tämmöiseen täsmälliseen. Siihen tarvitaan tietysti kykyä esimerkiksi evakuoimisiin. Me tarvitaan luonnonkatastrofien varalta kykyä mennä jonnekin vähän kauemmaksi. Eli kyllä tämä kyvykkyys tarvitaan. Toinen asia, mikä Euroopassa kannattaa satsata, on se Naton eurooppalainen jalka. Sen kannattaa olla aika jämäkkä. Siinäkin on rakoilua tällä hetkellä, mutta tuo transatlanttinen suhde saattaa
keventyä johtuen siitä, että Yhdysvaltojen globaali rooli saattaa myös yhdysvaltalaiselle veronmaksajalle, jonka kukkaro on aika pohjaton ollut, niin tuottaa jatkossa paineita enemmän. Siellä on Taiwania, siellä on Lähi-Itää, siellä on tällä hetkellä ongelmia merikuljetuksissa Jemenin vuoksi. Eli meidän täytyy kyetä jakaa tätä taakkaa, ja eurooppalaisten pitää satsata enemmän puolustukseen. Okei, hyvä. Hei, se on itse asiassa teidän ryhmällä on tässä vaiheessa, että Sari ja Lee. Joo, ensinnäkin tästä tosiaan lyhyesti, nopean kiitos. Toiminnan joukoista, niin ongelmahan niiden kanssa on ollut se, että poliittisesti on ollut vaikea löytää niitä tilanteita, joissa ne on saatu mobilisoitua. Ja silloin, jos puhutaan nopean toiminnan joukoista, niin silloin kai pitäisi pystyä nopeasti ne kyvykkyydet saamaan liikkeelle. Ja oikeastaan Afganistan, josta varmaan Pekka tässä pystyy vielä enemmänkin kertomaan, kun oli silloin ulkoministerinä, niin se oli niin kuin osoitus siitä, että eihän me saatu Euroopasta niitä EUn nopean toiminnan joukkoja liikkeelle, vaan silloin piti sitten mobilisoida USA tuella sitten nopeasti, jotta pystyttiin äkkiä evakuoimaan ihmisiä kriisin keskeltä. Ja tämä oli varmaan sellainen, niin kuin, joka viimeistään osoitti, että sen tyyppisinä joukkoina niin meidän on aika vaikea näitä EUn nopean toiminnan joukkoja saada liikkeelle. Ja silloin, kun oikeasti mennään kriisipesäkkeisiin, niin silloin siellä on myöskin ne riskit, että ihmisiä kuolee. Ja siinä mielessä niin ajattelen, että tässä tilanteessa, kun me olemme nyt NATO-maa, niin varmastikin myöskin sitten tämän tyyppisiin tilanteisiin reagoiminen nimenomaan NATOn rakenteiden sisällä on se, mikä niin kuin on paljon helpompi myöskin poliittisesti toteuttaa. Joo, Lee, mutta mä sanon vain yhden asian nyt. Monet haluaa puhua tästäkin asiasta, niin ne, jotka käpälää nostaa, niin saa, ei pidetä orjallisesti kiinni nyt tästä näin. Eli sä, niin, Lee, mä yritän olla lyhyt. Mä pidän kyllä Bussi, ihan hyvänä, jos Suomi jatkossakin niin painopiste on näissä YK:n ja EU:n kriisinhallintaoperaatioissa myöskin. Ja totta kai ne mandaatit siinä on myöskin yksi osa asia, joka on tärkeä. Mitä tulee näihin nopean toiminnan joukkoihin, voi ehkä myöskin kysyä näin, että ehkä se on ihan hyvä asia, jos ei ollut hirveästi niitä tilanteita, missä niitä on tarvittu. Toki tämä Afganistan myöskin osoitti sen, niin siinä olisi tarvittu, mutta se ehkä osoitti myöskin tavallaan ne epäkohdat, mikä siinä on, mutta tavallaan on ihan hyvä asia Euroopan kannalta, ettei niitä hirveästi ole tarvittu tähän asti. Ja jonkun verran pitää mun mielestä aina olla myöskin sellaista tapauskohtaista harkintaa, johon liittyy tietyt turvallisuusseikat ja myöskin sen arvioiminen, että missä Suomen on järkevää olla mukana minkäkin tyyppisellä panoksella. Joo, Pekka, ole hyvä. Tässä Sari viittasikin jo siihen, että edellisen hallituskauden aikana oli kaikenlaista nopeaa toimintaa, oli korona ihmisten evakuointia, kun lentoyhteydet oli poikki, mutta ehkä dramaattisin oli Afganistanista suomalaisten ja Suomelle työtä tehneiden evakuointi. 400 ihmistä saatiin sieltä muutama päivä aikana ulos. Meillä oli siellä ulkoministeriön henkilökunta, mutta myöskin sotilasosasto. Mutta se vaati myöskin diplomaattisia ponnisteluja. Se viimeinen bussi suomalaisia odotti tiesululla 58 tuntia. Siellä oli Talebanin komentaja Omar pitämässä puomia alhaalla. Ja ensin soitettiin Turkkiin, Turkin ulkoministerille ei saatu apua. Sitten soitettiin Katariin, ei sieltäkään saatu apua. Sitten soitettiin Moskovaan. Ja sieltä sanottiin, että heidän erityisedustajansa on lomalla Mustalla merellä, mutta koita soittaa sille. Ja soitettiin hänelle ja saatiin viimeisten minuuttien aikana puomi nousemaan 83 ihmistä turvaan ja sitten Kabulin kenttä meni kiinni. Eli viimeisellä mahdollisella hetkellä. Mutta laajemmin tähän kriisinhallintakysymykseen, niin jos mä katson nyt, että missä maailmassa tarvittaisiin kriisinhallintaa, niin ajattelen, että tämä Israelin Gazan konflikti, sen pitäisi johtaa kahden valtion malliin. Pitäisi jo miettiä sitä, mikä on se rauhanomainen malliratkaisu. Siinä on ollut aika pitkään puhuttu. Ja se toisi sitten totta kai Yhdysvallat sinne turvamaan Israelia, mutta myöskin vahvan eurooppalaisen panostuksen. Tai toinen asia, johon Mikakin tässä jo viittasi, kansainväliset merikuljetukset ja niiden suojaaminen. Ei voi olla niin, että Jemen, Iran pystyy estämään kansainvälisten meriliikenteen reittien toiminnan. Se pitäisi olla kansainvälinen operaatio, kuten oli Atalanta-operaatio Somalian rannikolla merirosvousta vastaan. Ja Suomikin voisi olla tällaisissa operaatioissa mukana. Enkä nyt puhu sitten vielä Naton valmiusjoukosta erikseen, jossa Suomi totta kai tulee olemaan mukana ja se on tärkeä panos. Jussi oli ensin, sitten Jutta, Jallis, Olli, Alex. Hei, selvä. Joo, kiitos Mika. Lyhyesti kiitos. Mika arveli, että suurten kriisinhallintaoperaatioiden aika olisi viimeistään tämän Afganistanin epäonnistumisen jälkeen ohi. Näin se tietysti olisi, jos ihmiset kykenisivät oppimaan virheistään, mutta me voimme luottaa siihen, että
aivan kuten alkoholista tuleva krapula menee ohi ja sitten vedetään taas, niin sama pätee myös tällaisista kriisinhallintaoperaatiosta seuraavaan krapulaan. Että sehän meni oikeastaan aivan samalla tavalla kuin Vietnamissa, suorastaan identisesti se viimeinen näytös, kun sieltä lähdettiin. Ja se virhe varmaan sekä monessa kriisinhallintaoperaatiossa ja rauhaanpakottamisoperaatiossa on se, että ne voitteet ovat epärealistisia ja utopistisia. Ajatellaan, että sodan tai sotimisen lopettamisen lisäksi me voimme viedä länsimaisia arvoja, länsimaisen yhteiskuntajärjestelmän johonkin sellaiseen paikkaan, missä ei ole minkäänlaista orgaanista kysyntää sellaisille arvoille tai yhteiskuntajärjestelmille, vaan niitä joudutaan pitämään pystyssä asevoimin, niin kuin amerikkalaiset kumppaneineen tekivät Afganistanissa. Ja sitten kun se sotilaallinen tuki siltä, no en nyt kutsu sitä nukkehallinnoksi, mutta jotain sen tyyppistähän se oli. Kun se sotilaallinen tuki viedään pois, niin se romahtaa yhdessä yössä. Ne tavoitteet, joista varmaan se kysymys oli alun perin, niin ne kannattaisi asettaa aika matalalle. Okei. Kiitos Jutta, Jallis, Jussi. Näin, että Olli. Osana EU-puolustusunionia olisi järkevää, että EUlla olisi omat joukot, tai joukko, niin kuin EU-korkean edustaja Borrell on esittänyt, jota voitaisiin käyttää esimerkiksi tämänkaltaisessa evakuointitilanteessa kuin Afganistanissa. Toinen pointti on se, että mä edelleen uskon hyvin vahvasti kriisinhallintaan ja sen tarpeeseen, sekä sotilaalliseen että siviilikriisinhallintaan. Meillä on esimerkiksi Afrikassa monia sellaisia konflikteja, johon todella kriisinhallintaan on tarvetta. Ja kolmas pointti ehkä liittyy juuri YK:hon. Meillähän on tällä hetkellä YK valmistautuu ensi syksyn tulevaisuushuippukokoukseen, Summit of Future. Ja osana sitä pohdintaa itse asiassa YK:ssa käydään tällä hetkellä syvällistäkin keskustelua siitä, että mikä on YK:n rauhan konseptin tulevaisuus. Tarvitaanko jatkossa rauhanturvaoperaatioita, jos missä muodossa. Ja kyllä minä olisin tasavallan presidenttinä myös hyvin aktiivinen tässä keskustelussa. Me olemme olleet joskus rauhanturvaamisen suurvalta, Suomi. Ja mielestäni Suomella olisi annettavaa myöskin tähän YK:n tulevaisuuden rauhan konseptin suunnitteluun. Ja mielestäni se on tärkeä osa myöskin meidän omaa ulkopolitiikkaa. Hienoa. Kiitos Jallis, Olli. Joo, me puhutaan EU-joukoista, ne on joitain kymmeniä Suomessa, mutta jos puhutaan niin kuin NATO, mitä NATO on päättänyt, että ne haluaa 300 000 semmoista nopean joukkoa, niin silloin me puhutaan jo ihan eri asiasta. Ja mä en kyllä niin kuin Jutan kanssa samaa mieltä siitä, se työntää sitä EU:ta koko ajan tähän mukaan, ja EU tarvitsisi sotilaita ja ne tarvitsisi rauhanturvaajia. Kyllä se riittää, kun meillä on yksi organisaatio, joka osaa hoitaa se homman, mutta hän on ymmärrettävästi ollut töissä pitkään siellä, niin sieltä se varmaan tulee se koko asia. Mutta jos ajatellaan, että meillä on mä palaan vielä tähän Ylen vaalikyselyyn, joka oli, se yksi kysymys siellä oli, että pitääkö jokaisen varusmiehen sitoutua siihen, että hän joutuu EU:n joukkoihin, nopean turvan joukkoihin tai tämmöisiin mukaan, niin semmoisen kysymykseen on tosi vaikeaa vastata, koska koska puolustusvoimat ei ole tehnyt minkään näköistä suunnitelmaa siitä, että millä tämmöiset kootaan, mitkä niiden vastuut on, miten ne pysyy kunnossa, ja että meillä on aika iso asia, mistä meidän pitää keskustella vielä ennen kuin me päästään tähän. Okei. Olli. Tämä on varmaan yksi keskeisiä kysymyksiä nyt NATO-politiikan valmistelussa Suomen sisällä, millä tavalla kenties tulee tällaisia sopimusreserviläisiä, jotka sopimuksella sitoutuvat olemaan käytettävissä. Mutta se on ihan ratkaistavissa mun mielestä se asia kyllä. Tähän kysymykseen kriisinhallinnasta rauhanturvaamisesta, niin olisin kyllä Jussin kanssa samaa mieltä siitä, että never say never again. Eli meillä on, niin kuin Juttakin sanoi, meillä on tälläkin hetkellä monia kriisinhallintaoperaatioita käynnissä, ja voi olla, että tulevaisuudessa tulee tällaisille tarve Lähi-idässä, Ukrainassa tai muualla. Ja siinä mielessä on hyvä, että myöskin Euroopan unionin piirissä tällaisiin valmistaudutaan. Ja toinen havainto on se, että ei,
kyse ole pelkästään epäonnistumisesta. Euroopalla on yksi alkuvaiheen karsean epäonnistumisen jälkeen otettiin oppia ja yksi onnistuminen, eli Länsi-Balkanin rauhoittaminen, jossa alkuvaiheen jälkeen, silloin kun entinen Jugoslavia hajosi ja sen osavaltiot, nykyiset itsenäiset valtiot kävivät sotia, niin se oli tietysti valtavan synkkä ja traaginen tilanne, mutta sen jälkeen sekä Naton että Euroopan unionin voimin on kyetty vakauttamaan tuo alue. Ja esimerkiksi Kosovossa siirrettiin vastuu KFORilta, joka oli NATO-kansainvälinen operaatio, EUFORille, jossa EU hoiti sitä kriisinhallintaa, sekä siviilikriisinhallintaa että sotilaallista kriisinhallintaa. Ja tämmöiseen pitää mielestäni myöskin jatkossa varautua. Never say never again. Okei, Alex, sitten tulee yksi teema lisää. Joo, mä luulen, tuossa kun keskustelu eteni, niin me puhuttiin vähän eri nopean toiminnan joukoista eri vaiheissa, kyllä, eri organisaatioissa, mutta ehkä ylipäällikön ominaisuudessa niin toistaisin yhden ehdotuksen, joka on pistänyt aikaisemmin, joka liittyy vähän tuohon, mitä Jallis tuossa aikaisemmin sanoi. Eli tällä hetkellä meillä on pieni ongelma meidän omassa puolustuksessa siinä mielessä, että meidän ammattihenkilökunta on noin 13 000 puolustusvoimissa. Se nostetaan 13 500. Suhde reserviin on liian suuri. Eli reservi on 280 000. Ja, anteeksi, pieni. Tai siis aukko on liian suuri, suhde pieni. Ja silloin meidän pitää miettiä, että miten tämä tehdään. No ensi vuonna seuraava tasavallan presidentti ylipäällikkönä on mukana valmistelemassa sekä ulko- ja turvallisuuspoliittista selontekoa että puolustuspoliittista selontekoa, jonka loppupelissä sitten sinetöivät ja hyväksyvät eduskunta. Mun ehdotus olisi se, että päästäisiin tuosta Jalliksen ongelmasta siten, että meillä olisi ammattireservi, noin 5000 henkilön porukka, joka ei ole suoraan puolustusvoimilla töissä, eikä ole perinteisessä reservissä, ja heille löydettäisiin se mahdollisuus, että saavat ylimääräistä reservikoulutusta sekä kansalliseen kriisitilanteeseen että sitten NATO-operaatioihin. Okei. Hei, tämä oli tässä. Kiitoksia kovasti. Meillä on Samuel Koukku Vuosaaren lukiosta laittanut tämmöisen. Hän haluaa tietää, miten arvomaailmanne vaikuttaa tapaanne lähestyä ulko- ja turvallisuuspoliittisia päätöksiä. Ja kysymys kuuluu, onko jokin erityinen elämänkokemus muovannut näkemyksiänne kansainvälisistä suhteista ja turvallisuudesta? Ja nyt on oikeasti vain minuutti aikaa. Alex ehti ensimmäisenä. Kaikki varmaan tässä, Alex. No, minuutissa. Ole hyvä. Oma ulkopoliittinen linjani on arvopohjainen realismi. Arvopohja muodostuu niistä arvoista, jonka kanssa olen itse vuosien varrella varttunut, eli kylmän sodan jälkeisen aikakauden kasvattina. Realismi taas yhdestä kokemuksesta, joka tapahtui elokuussa 2008, kun olin ulkoministeri Etyyn puheenjohtaja ja olin välittämässä rauhaa ja saimme tulitauon aikaiseksi Georgian ja Venäjän välillä. Eli lähtökohta on se, että pidetään kiinni omista arvoista, mutta tiukan paikan tullen realismin nimissä ollaan varmis myös käyttämään, jos ei voimaa, niin ainakin muskelia siihen, että ratkaisut löytyy. Taas meni alta minuutin. Hyvä, Jutta. Uskon siihen, että ulkopolitiikalla edistetään arvoja maailmassa ja myöskin olemme sitoutuneet YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin Suomena, joka on se yhteinen globaali agenda. Mun ulkopolitiikan kokemus on toiminut viimeiset 4 vuotta EU:n ulkopolitiikan ytimessä. Mulla on ollut komission suurin pääosasto alaisena, yli 3800 ihmistä, yli 50 miljardin euron budjetti. Olen vastannut EU:n ja 126 maailman maan yhteistyöstä. Ja kun näiden maiden kanssa on ollut tekemisissä, niin ymmärtää myöskin se, että Suomen ei kannata pienentää itseänsä ja keskittyä ulkopolitiikassa pelkästään naapurustoon tai Yhdysvaltoihin tai Venäjään. Meidän kannattaa aktiivisesti luoda kumppanuuksia myöskin Latinalaisen Amerikan, Aasian, Afrikan maiden kanssa, jossa suurin osa maailman väestöstä elää ja jonne suurin osa tulevaisuuden lapsista syntyy. Hyvä. Mennäänkö eteenpäin vai Pekka tosiaan, sä olit siinä, Mika. Niin. Joo, oma
ensimmäinen ulkopoliittinen kokemukseni oli vähän yli 30-vuotiaana kansanedustajana, kun suomalaisia panttivankeja oli Irakissa, taisi olla 14, ja kolme kansanedustajaa lähdettiin sinne. Meillä oli 3 päivän reissu, joka venyi 10 päivän reissuksi. Kieltäydyttiin poistumasta Irakista ennen kuin suomalaiset sieltä vapautetaan, ja käytiin todella hikisiä neuvotteluja silloisen Saddam Husseinin ulkoministerin Tariq Azizin kanssa. Ja silloin tuli itselle jotenkin tämä oivallus, että uutisten sisältöön voi vaikuttaa, että voi tehdä asioita ja ne uutiset muuttuu. Ja sitä periaatetta on noudattanut, on ollut 8 vuotta töissä YK:ssa ja EU:ssa rauhanvälitystehtävissä kriisialueilla ja sitten tietysti viimeinen ulkoministerikokemus ja NATO-jäsenyys vaikuttanut samalla tavalla. Samassa paikassa oltiin Bagdadissa silloin kyllä aikana. Kyllä kai se keskeinen kokemus oli tietysti kylmän sodan maailma ja siinä kasvaminen ja neuvostodiktatuurin ongelmien havaitseminen. Se, että piti olla päättäväinen, piti olla strateginen katse ja piti olla pitkäjänteinen. Ja ihailen sitä kykyä, millä länsi silloin kykeni mobilisoimaan resursseja pitkäkestoisesti, miten demokratiat puhalsi yhteen hiileen pitkäkestoisesti. Eli nyt tätä samaa pitää saada kuntoon noita idän akselivaltoja vastaan. Siellä on Venäjä ja Kiina ja maailmanjärjestys haaste edessä. Meidän pitää nyt vaan havahtua siihen, kykenemmekö me mobilisoimaan. Kyllä kykenemme, jos vaan olemme päättäväisiä. Se on se perusviesti. Strateginen tie eteenpäin. Hyvä. Lii. Joo, mä ennen politiikkaan lähtöä opiskelin kansainvälistä oikeutta ja sivuaineena venäjän kieltä ja kulttuuria, ja vuonna 2010 syksyllä olin työharjoittelussa ihmisoikeusjärjestössä Ruotsissa, jossa järjestimme konferenssin venäläisille ihmisoikeuspuolustajille, niille, jotka jo vuonna 2010 tiesivät tasan tarkkaan, minkälainen johtaja Putin on ja minkälainen hänen hallintonsa on. Ja muun muassa näistä kokemuksista mulle on jäänyt se tavoite siitä, että mä haluan, että Suomen ulkopolitiikka myös jatkossa rakentuu niin, että sen keskiössä on ihmisoikeudet, myöskin kansainvälisen oikeuden johdonmukainen kunnioittaminen. Ei voida vaan poimia jotkut sopimukset ja jättää toiset huomioimatta. Ja myöskin sitten tämä rauhan rakentaminen, rauhan välittäminen. Me emme saa unohtaa, vaikka me puhumme varautumisesta ja valmistautumisesta, että tasavallan presidentin ja valtiojohdon tärkein tehtävä on rauhan ja vakauden edistäminen niin Suomessa kuin muualla maailmassa. Sari. No, voi sanoa, että todellakin se kylmän sodan maailma, missä silloin nuorena urheilijatyttönä reissasin DDR:ssä ja Neuvostoliitossa, niin kyllä ne aukasi silmät näkevä, että mikä oli näiden nuorien mahdollisuus keskustella ilmasta mielipiteitään. Aina oli sopivasti päällystakkeja siellä ja täällä heitä valvomassa. Ja sitten toisaalta, kun itse olin Euroopan parlamentissa, niin halusin olla vaikuttamassa, olin mukana kouluttamassa Valko-Venäjän silloista oppositiota, ja he eivät tietenkään pystyneet sitä Valko-Venäjällä järjestämään, vaan piti sitten järjestää Liettuassa ja Latviassa näitä koulutustilaisuuksia, ja todellakin niin kuin paikallinen Valko-Venäjän kristillisdemokraattinen puolue ihmettelin, että kun siellä oli 5 johtajaa, niin he sanoivat, että kun 4 istuu aina vankilassa, niin on pakko olla vähän useampi johtaja, että pystytään pyörittämään puoluetta. Ja sitten todellakin niin kun esimerkiksi sen puolueen perustamiskokouksesta Suomesta osallistui poliitikkoja, jotta oltaisiin voitu niin kun todistaa, että puolue saadaan rekisteröityä. Ei mitään mahdollisuutta niissä Lukasenkan olosuhteissa, ei se ole tänäkään päivänä mahdollista, mutta kyllä sieltä, niin kuin voisi sanoa, sieltä lapsuuden, nuoruuden vuosista niin kuin se kimmoke siihen, että haluaa olla rakentamassa kansalaisyhteiskuntaa ja antaa niin kuin demokratialle mahdollisuudet. Mennään eteenpäin. Täällä on uusi kysymys. Luotatteko YK:hon ja muihin kansainvälisiin yhteistyöjärjestöihin rauhan aikaansaamiseksi? No, täytyy sanoa, että aina kun käy YK:n päämajassa New Yorkissa ja näkee turvallisuusneuvoston toimintaa, niin tulee vähän semmoinen pessimistinen olo, ja miten suurvallat käyttää veto-oikeuttaan, miten Venäjä käyttää vetoa nyt suhteessa Ukrainaan, ja myöskin miten Yhdysvallat ja muut käyttää vetoa suhteessa näihin Gaza-päätöslauselmiin. Tämä ei ole hyvä tilanne, ja kaikki tiedetään, että turvaneuvosto pitäisi uusia. Mutta sitten aina kun menee kentälle ja tapaa UNICEFin ihmisiä tai UNDPin ihmisiä tai UNHCRn ihmisiä, jotka tekee sitä raakaa työtä ihmisoikeuksien puolustamiseksi, pakolaisten auttamiseksi, alkaa uudestaan uskoa YK:hon ja sitten miettii, että jos joku tänä päivänä saisi tämmöisen loistavan idean, että perustetaan järjestö, jonne tulisi USA ja Kuuba ja Iran ja Pohjois-Korea jäseniksi, niin se idea ei lentäisi.
että se, että meillä on tällainen järjestö, niin sitä mahdollisuutta ei kannata hukata, että meillä on foorumi, jonne nämä kaikki niin hyvikset kuin pahiksetkin aika ajoin kokoontuu, niin sillä on kuitenkin maailmanrauhaa edistävä vaikutus, se ei ole haitaksi. Mä missäsin jotain, mutta Li oli tuossa äsken. Jutta, joo, jos puhutaan nimenomaan niin kuin rauhan säilyttämisestä, niin kuin Pekka tässä totesi, niin onhan siltä osin ollut syytä pettyä moneen otteeseen johtuen suurvaltojen toiminnasta turvaneuvostosta, mutta mä ajattelin silti, on kuitenkin päivän selvää, että YK-järjestelmä on korvaamaton ja tärkeä johtuen siitä, että siellä on kaikki maailman valtiot edustettuna, myöskin ne kaikista epämiellyttävimmät. Meillä ei ole toista sellaista monenkeskeistä foorumia olemassa. Ja ajattelen, että sen monenkeskisen yhteistyön kannalta olisi tärkeää tuoda esille myöskin niitä asioita, joissa YK on onnistunut tai jotka ovat edenneet YK-järjestelmän puitteissa. Tämä kestävän kehityksen agenda on minun mielestäni yksi erittäin tärkeä esimerkki, se, että me painotetaan sitä. YK:ssa on juuri äänestetty erittäin isoin numeroin tämmöisen päätöslauselman puolesta, joka liittyy autonomisten aseiden kieltämiseen. Siitä voisi ehkä olla mahdollista saada uutta monenkeskeistä sopimusta, sitovaa juridista sopimusta aikaiseksi, tämä ydinasekieltosopimus. Kyllä niitä avauksia, aloitteita tulee koko ajan, mutta on toki väliä myöskin sillä, miten sitten Suomi ja muut länsimaat asemoituu näihin YK-järjestelmän puitteissa tehtyihin kiitos. Aloitteisiin. Jussi. Kiitos. YK on niin monisyinen ja monitahoinen organisaatio tai kokoelmaorganisaatio, että olisi varmaan epäoikeudenmukaista antaa sille arvosanaa jonkinlaisena monoliittina, mutta kyllähän tietysti tosiasia on se, että turvallisuusneuvostolla on hyvin keskeinen rooli ja se on myös se kaikkein parhaiten ulospäin näkyvä elin. Ja se on tällä hetkellä halvaantunut ja tilanne, jossa Venäjä pitää sitä panttivankinaan, on aika irvokas. Ymmärrän sen näkökulman, että on parempi, että on edes jonkinlainen foorumi tällaisten tai kaikkien keskinäiseen keskusteluun, kuin että ei olisi minkäänlaista foorumia. Mutta vaarana on myös se, että jos päätöksenteko sellaisissa asioissa, joissa päätöksenteko on kuitenkin välttämätöntä, muuttuu mahdottomaksi tämän asetelman vuoksi, niin sitten ne tarvittavat päätökset tehdään jossakin muualla, jolloin YK menettää relevanssinsa. Joo, jos katsotaan YK:ta, niin se on lamaantunut täysin, kun katsotaan Ukrainan sotaa ja Israelin ja Hamasin välistä konfliktia, niin eihän YK ole saanut mitään päätöstä aikaiseksi suuntaan tai toiseen siinä. Ja mun mielestä semmoinen sääntö voitaisiin sinne laittaa, että ne, jotka on sodan osapuolia, niin he ei voisi olla mukana päättämässä näistä asioista, koska heillähän on ihan selvä agenda siinä. Ja se lamauttaa koko tämän päätöksenteon. Kun Venäjä esimerkiksi on mukana, niin hän ei koskaan äänestä itseään vastaan. Niin siksi tällä ei ole suurta merkitystä näissä isoissa konflikteissa. No niin, Jutta. Jos ja kun me uskotaan sääntöihin perustuvaan monenkeskeiseen kansainväliseen järjestelmään, niin kyllähän meidän velvollisuus silloin on myöskin puolustaa ja uudistaa YK:ta. Ja itse viimeisen vuosien aikana tehnyt hyvin läheistä yhteistyötä useiden YK-järjestöjen kanssa ja tiedän, miten arvokasta työtä he tekevät Afrikassa, Aasiassa, Latinalaisessa Amerikassa, monessa kehittyvässä maassa. Mutta on totta, että turvaneuvosto on halvaantunut ja sen takia turvaneuvosto pitää uudistaa. Ja minusta on rohkaisevaa, että jopa presidentti Biden omassa puheenvuorossaan viime syksynä, kun olimme YK:n yleiskokouksessa New Yorkissa, käytti puheenvuoro, jossa hän antoi ikään kuin lupauksen tai osviittaa siitä, että Yhdysvallat on valmis turvaneuvoston uudistamiseen. Meidän pitää saada turvaneuvostoon enemmän myöskin globaalin etelän maiden edustajia. Nythän me tiedetään, että siellä on vain edustajia, siellä on Kiina, Venäjä, Yhdysvallat, Iso-Britannia ja Ranska, jotka on pysyviä jäsenmaita. Ja sen takia, kun turvaneuvosto on halvaantunut, niin YK:n oma diskurssi ja painopiste on siirtynyt enemmän kehityspolitiikkaan. Ja siellä kestävän kehityksen tavoitteet. Ja tämä tuleva ensi syksyn huippukokous, johon nyt valmistellaan ja neuvotellaan tämmöistä isoa paktia, jossa osana on rauhan kysymykset, kestävä kehitys, myöskin digitalisaatio, jossa YK yrittää luoda
globaaleja pelisääntöjä, niin se on tosi tärkeää ja Suomen pitää siinä myöskin olla aktiivinen. Okei, Alex, Olli. Niin, ehkä tämä voisi jakaa kahteen sillä tavalla, että YK:n politiikka ei toimi, eli New York ja turvaneuvosto, mutta YK:n aivot, eli erityisjärjestöt, Geneve, toimii, kuten esimerkiksi COP 28, koska on olemassa sellaisia globaaleja yleismallisia tavoitteita, jotka on pakko muodossa tai toisessa hoitaa. Toinen huomio on se, että musta tämä heijastuu nyt erityisesti rauhanvälityksessä. Eli jos me katsomme 90-lukua vaikkapa Bosniaa ja Daytonin sopimusta, siitä voi olla montaa mieltä, mutta YK oli mukana, saatiin rauhan ratkaisu ja se tapahtui aika nopeasti. Nyt me ollaan taas tilanteessa, että YK ei ole erityisedustajineen mukana esimerkiksi Syyriassa, siksi me lähennytään 10 vuotta sotaa, tai Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainaan, tai kunnolla Israelin ja Gaasan välissä. Eli jos me halutaan rauhavälitystä, niin tällä hetkellä me ollaan ajauduttu järjestelmään, jossa nämä niin sanotut välivallat tulee mukaan, Qatar, Arabiemiraatit tai vastaavat, Turkki. Ja tästäkin tarvitaan YK:ta muodossa tai toisessa. Viimeinen pointti, täysin samaa mieltä siitä, että YK:n turvaneuvosto pitää uudistaa. Oma ratkaisuni on täysin epärealistinen, mutta heitän sen. Pitäisi olla alueellinen edustus, eli ei yksittäisen maan edustusta. On aivan käsittämätöntä, että siellä ei ole yhtään maata latinalaisesta Amerikasta eikä yhtään maata Afrikasta, ja sieltä puuttuu maailman väestörikkain maa. Olli. YK:ta ehdottomasti tarvitaan, mutta niin kuin kollegat ovat sanoneet, sen kova ydin, eli turvaneuvosto, on halvaantunut, mutta sen sijaan nämä erityisjärjestöt tekevät erittäin arvokasta työtä, ja kestävän kehityksen agenda on siitä esimerkki, samoin kuin COP-ilmastokokoukset, jotka ovat tehneet todella arvokasta työtä ilmastonmuutoksen hidastamisen tähtäävien tavoitteiden puolesta. Kansainvälisen talouden kentällä kansainvälistä valuuttarahastoa ja maailmanpankkia on uudistettu paremmin kuin YK-järjestelmää muutoin, ja se tietyssä mielessä antaa hyvää osviittaa siitä, mihin suuntaan kannattaisi mennä. Eli siellä on pyritty jakamaan painoarvoa uudestaan, tai taloudellisen painoarvon mukaan jakamaan valtaa uudestaan, johon osittain loi paineen se, että G20-ryhmä, eli 20 suuren talouden, nousevien talouksien ja kehittyneiden talouksien yhteinen ryhmä alkoi tehdä päätöksiä ikään kuin IMF:n puolesta, ja monessa mielessä G20-ryhmä on sinänsä ottanut, ei kovassa turvallisuudessa, mutta talouden ja energiaturvallisuuden puolella roolia, joka muutoin voisi luontavasti kuuluakin Yhdistyneille kansakunnille. Eli tässä mielessä YK kyllä pitää uudistua, mutta se pitää lähteä turvaneuvoston uudistamisesta. Okei, lyhyt puheenvuoro ja Mika, ole hyvä sen jälkeen. Kiitoksia. Eli todellakin niin kuin YK:n kohdalla niin on jo varmaankin edellisten EU-vaalien yhteydessä todennut, että mun mielestä esimerkiksi se, että EUlla olisi paikka kiertävän puheenjohtajuuden kautta turvaneuvostossa, niin olisi relevantimpaa, kun katsotaan tämänhetkistä tilannetta. Ja YK-järjestelmä tarvitsee remonttia, se on aivan selvä, mutta samanaikaisesti meidän pitää tukea paitsi YK:ta, niin myöskin sitten Maailmanpankki ja valuuttarahasto, WTO:ta, kaikkia näitä sääntöpohjaisia monenkeskisiä järjestelmiä, yrittää pitää ne kuitenkin iskussaan, koska muuten käy niin kuin Jussi sanoi, että päätöksenteko siirtyy jonnekin muualle. Ja jos katsotaan, että minne tällä hetkellä, niin Olli mainitsi hyvin G20, G7, siis eli energia, OPEC, eli energiapolitiikka ja talouspolitiikka, niissä pöydissä aletaan tekemään turvallisuuspolitiikkaa ikään kuin, niin kuin siinä sivutuotteena, koska näyttää siltä, että se areena, missä pitäisi tehdä turvallisuuspolitiikkaa, ei sillä tällä hetkellä pysty tekemään sitä. Okei, viimeinen puheenvuoro tästä aiheesta, mikä ole hyvä. Joo, siis realistina lähestyn sitä vallan jakauman kautta, eli silloin YK-järjestelmä saattaa toimia hyvinkin, kun vallan jakauma on vaikkapa yksinapainen, kuten kylmän sodan jälkeen. Yhdysvallat ja länsi sai asioita tapahtumaan, suojeluvastuuta kehitettiin, oli erilaisia interventiosotia. Ja sitten asiat rupesi rapautumaan, kun tämä iso haaste alkoi tapahtumaan, erityisesti Kiinan nousu ja sitten Venäjän rooli tämmöisenä sotkia suurvaltana. Niin se laittaa asioita vähän hankalampaan asemaan YK:n kannalta. Muistetaan se kuitenkin, että YK selvisi kaksinapaisuudesta kylmän sodan aikana. Se toimi, sitä tarvittiin. Ja sitten kun se on nyt ruvennut yskimään, niin luulen, että esimerkiksi Syyrian sisällissodan aikana ne ihmiset, jotka sai apua, ruoka-apua,
niin ne humanitaarisen tilan, inhimillisen tilan säilyttäminen YK-järjestöiltä kuitenkin siellä onnistui. Eli sillä on käyttönsä, mutta meidän täytyy katsoa sitten tulevaa, miten valta jakautuu, mikä on siitä seuraava YK:n muoto tai vastaavan järjestön muoto. Sitä on vaikea maailmanhallitusta luoda. Sitä on yritetty historiassa ja tuskin se onnistuu jatkossakaan. Seuraava. Voisiko jollakin suomalaisella esimerkiksi tasavallan presidentillä olla sovittelijan, tärkeän keskeisen sovittelijan rooli kansainvälisissä konflikteissa? Joo, kiitoksia. Itse olen sitä mieltä, että se tapa, jolla Suomi voisi olla kokoaan suurempi vaikuttaja hyvissä asioissa, on se, että meidän pitäisi lisätä keskustelua globaalin etelän maiden kanssa, mutta nimenomaan välttäen sellaista sormia heristävää, ylimielistä asennetta ja arvojen pakkosyöttämistä sellaisiin paikkoihin, joissa ei olla niistä kiinnostuneita. Ja sen sijaan etsiä yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä tavoitteita. Yksi syy siihen tässäkin keskustelussa esille nousseeseen ongelmaan, että kolmannen maailman maat eivät suinkaan ole meidän kanssamme samassa rintamassa Venäjän ja Ukrainan suhteen, niin se ei niinkään johdu siitä, että globaalin etelän maat tuntisivat suurta sympatiaa Venäjää kohtaan, vaan siitä, että ne tuntevat suurta epäluuloa meitä kohtaan. Ja se taas pitkälti selittyy todennäköisesti sillä asenteella, jolla me lähestymme usein globaalin etelän maita. Meidän pitäisi hyväksyä se, että kaikki eivät halua elää kuten me, kaikki eivät halua ole kiinnostuneita meidän yhteiskuntamallistamme, mutta meillä silti voi olla yhteisiä hyviä tavoitteita, joita edistää. Eli me ollaan vähän enemmän kuin tuomareita eikä lääkäreitä, jos jotain vanhaa repliikkiä tässä siteeraa. No niin, kun niin, Jallis, ole hyvä. Joo, me ollaan puhuttu aina siitä, että Suomi voi olla sovittelijana tässä, mutta silloin me oltiin puolueeton maa. Nyt me kuulutaan länteen. Meillä on täysin erilainen rooli tällä hetkellä tässä. Me kuulutaan NATOon, me ollaan tehty Yhdysvaltojen kanssa sopimuksi, kiinteä sopimus just eilen. Ja meidän rooli on täysin erilainen. Se ei tietysti poissulje sitä, etteikö me voitaisiin olla neuvottelija tai voitaisiin vaikuttaa siihen esimerkiksi USA:n kautta. Mutta kyllä se vaikeampaa on kuin aikaisemmin. Okei. Pekka. Mä ottaisin esimerkin, tai kaksi esimerkkiä. Toinen Ukraina-Venäjä ja toinen Gaza-Israel. Miten tasavallan presidentti vaikuttaisi tällaisissa konflikteissa? Jos katsoo Ukrainan ja Venäjän konfliktin alkua, niin me seurattiin Turkissa, Istanbulissa pidettyjä neuvotteluja. Ja silloin ulkoministerinä sain jatkuvasti Turkin ja joidenkin muiden tahojen kautta tietoa, missä siellä neuvottelussa mennään, mitä asioita on agendalla, mitkä on eri neuvotteludelegaatioiden positiot ja muuta. En tiedä, kuinka moni muu eurooppalainen ulkoministeri seurasi sillä intensiivisyydellä näitä neuvotteluja. Sitten ne kahden kuukauden jälkeen ja Butcha-verilöylyjen ja muiden jälkeen lamaantuneet neuvottelut. Mutta on erittäin tärkeää, että me seurataan Suomena tasavallan presidentin kautta, valtioneuvoston kautta, ulkoministerin kautta tämän tyyppisiä prosesseja ja pyritään vaikuttamaan, jos tulee vaikuttamisen hetkiä. Otan toisen esimerkin Lähi-idästä. Silloin kun oli menossa toinen intifada, jolloin israelilaisten ja palestinalaisten ei pitänyt tavata lainkaan, niin tein työtä ympäristökysymyksessä sillä alueella. Saatiin ensimmäinen tapaaminen Geneveen, salainen tapaaminen ja toinen Helsinkiin kalastajatorpalle. Israelilaiset ja palestiinalaiset tapasivat Suomessa, koska Suomella oli tarjota tällainen turvallinen tila, josta tietoa ei mennyt minnekään ulospäin tästä tapaamisesta. Eli meillä on mahdollista toimia myöskin hiljaisen diplomatian saralla, ja siinä itse asiassa on meidän monet vahvuudet. Okay. Ja samaa mieltä siitä, että Suomi voisi olla yhtä aktiivinen vähintään kuin Norja NATO-jäsenenä. Eli en usko tähän Jalliksen teoriaan, että NATO-jäsenyys estäisi meitä olemasta aktiivinen tietyissä rauhanprosesseissa. Kiitoksia, erittäin mielenkiintoista. Joo. Ja no niin, sitten jatketaan samasta teemasta, se tulee nyt teille siellä. Eli mitä henkilökohtaisia ominaisuuksia
presidentiltä, tässä varmaan ajatellaan Suomen presidenttiä, vaaditaan, että hankala tai jopa etukäteen mahdottomalta tuntuva rauhan sovittelu johtaisi myönteiseen tulokseen. Henkilökohtaisia ominaisuuksia. Jutta. Ja lyhyesti tosiaan me tätä. Joo. Pitää päästä pois täältä. Uskon, että tarvitaan rauhallisuutta, tarvitaan päämäärätietoisuutta, mutta myös kärsivällisyyttä ja rehellisyyttä. Eli mun oma kokemus hyvin vaikeista neuvottelutilanteista todella erimielisten ihmisten kanssa on se, että kun he aistivat, että ihminen on suora ja rehellinen eikä pelaa mitään eikä yritä vivuttaa, niin sitä myöskin arvostetaan. Ja uskon, että jos näin Suomen presidentti myöskin maailmalla toimisi, niin sitä kunnioitettaisiin. Mä haluan sanoa yhden näkökulman tuohon edellisen keskusteluun, joka liittyy myöskin tähän Suomen rooliin rauhanvälityksessä, niin Suomi on Etyj-puheenjohtajamaa vuonna 2025. Meillä on siinä konkreettinen mahdollisuus rakentaa Helsingin henkeä järjestössä, jossa myöskin Länsi ja Itä ja suurvallat ovat läsnä. Ja minusta se on uuden tasavallan presidentin yksi tärkeä tehtävä. Alex, Olli, ole hyvä. Tarvitaan noiden Jutan mainitsemien piirteiden, tärkeiden piirteiden lisäksi asiallisuutta, vakautta ja tietysti pelisilmää, jota voidaan kutsua myöskin neuvottelutaidoksi. Pidän aika tärkeänä tällaisissa kansainvälisissä konflikteissa, esimerkiksi Länsi-Balkanin kokemuksen perusteella, että kyetään identifioimaan molempien osapuolien tavoitteet. Ne voi alkuun olla aika kaukana toisistaan, ja sitten aletaan kartoittamaan sitä yhteistä tonttia, mihin voitaisiin landata. Ja sitten pitää saada molemmat osapuolet sitoutumaan siihen. Pidetään ne pöydässä sitkeästi, jotta neuvottelut eivät pääse katkeamaan. Ja sitä kautta sitten junnataan prosessia eteenpäin. Ja tällä tavalla muun muassa Slovenian ja Kroatian välinen rajakista kyettiin ratkaisemaan 10 vuotta sitten. Okei. Alex. Mulla oli ilo ja kunnia olla Martti Ahtisaaren Siemain rauhanvälityssäätiön hallituksen puheenjohtaja viimeiset 6 vuotta. Ja me ollaan mukana vuosittain noin 30 aktiivissa konfliktissa. Ja Martilla oli aina tapana sanoa, että kun on kyse isosta rauhanvälitystehtävästä, niin silloin pitää olla ensinnäkin varma siitä, että osapuolet ovat valmiita viemään sen maaliin ja myös sitten sitä kautta sitouttaa ne toimijat. Oma kokemus tuli Georgian sodasta silloin elokuussa 2008, ja se oli loppujen lopuksi niinkin helppo ratkaisu, kun että avattiin Janne Taalaksen läppäri ja kirjoitettiin siihen 5 pointtia, johon se koko tulitauko loppupelissä perustui, ja sieltä löydettiin se ratkaisu. Eli se vaatii asiantuntemusta, se vaatii kokemusta ja verkostoja. Mä haluaisin kuitenkin yhden asian vaan tuohon Jalliksen kommenttiin, koska Jallis on 3 kertaa sanonut, että Suomi on puolueeton maa tenteissä. Nyt on hirveän tärkeää ja on tehnyt tämän maanpuolustustehtävän kansainväliselle medialle viimeisen 2 vuoden aikana 400 haastattelua. Suomi ei ole ollut puolueeton maa sitten kylmän sodan päättymisen. Me valitsimme puolemme Euroopan unionin jäsenyyden myötä. Me olemme aina olleet läntinen maa. Me olemme olleet sotilasliittoon kuulumaton maa. Ainoat, jotka viljelevät puolueettomuussanaa, on Paavo Väyrynen ja Sergei Lavrov. Eli nyt meidän täytyy oikeasti irtaantua tästä näin. Okei. Sotatieteen dosentti Ilmari Käikkö sanoi Suomen Kuvalehden haastattelussa ihan tuoreeltaan, että todennäköisesti, tämä koskee siis Ukrainaa, vuoden 1991 rajoja ei tulla palauttamaan. Alueen menetykset aiheuttaa kipua Ukrainan kansalle, mutta lopputuloksen voi myydä siis kansalle torjuntavoittona. Eli siis tämän mukaan Ukraina säilyttäisi itsenäisyytensä, mutta menettäisi nuo kiistellyt alueet Venäjälle. Voisiko tämä olla tämä ratkaisu? Tähän Jallis puhui tästä vähän aikaisemminkin. Vai mikä tekijä olisi nyt se, joka saisi tämän sodan Ukrainassa loppumaan? Tässä pitää ymmärtää se, että kysymyshän on Venäjälle isommasta kamppailusta. Siis se ei ole todellakaan kysymys Ukrainasta. Venäjä kokee olevansa sodassa lännen ja Naton kanssa. Ukrainan olemassaoloa se ei edes tunnusta. Eli kysymys aluemyönnytyksestä avaisi Venäjälle taas yhden voiton. Se kokee Georgian sodan olleen voitokas, se kokee monet muut liikkeensä olleen voitokkaita, ja nyt tulisi uusi sulka
hattuun. Sitä ei saa sille antaa, koska se jatkuu se sarja sitten Venäjän konflikteja. Eli meidän pitää ymmärtää tämä niin kuin etiäisenä jostakin paljon pahemmasta. Ja sitä kautta toimia nytten hyvin aktiivisesti niin, että Ukraina saa palautettua oikeudenmukaisesti rajansa, oikeudenmukainen rauha. Ja olen Ollin kanssa täsmälleen samaa mieltä siitä, että noi Venäjän takavarikoidut rahat tai jokin muu rahasto saataisiin Ukrainan tueksi. Me emme saa antaa periksi. Tuo Kähkön kommentti on sitä periksi antamista. Sitä puhuttiin jo 2014, joo, että jos vaan nyt jaettaisiin se Ukraina. Muistetaan se, että Venäjä kokee Suomenkin olevan NATO-jäsenyydestä huolimatta omaa etupiiriään. Ei anneta periksi näissä asioissa, koska sitten asiat ja suksi rupeaa lipsumaan yhä pahemmin. Kiitoksia. Mikael Liip. Niin mä ymmärrän kyllä itse sen, että tutkijat, diplomaatit voivat käydä keskustelua siitä, että mitkä ovat mahdollisen rauhan niin kuin mahdollisia ehtoja. Mutta jos me puhutaan päätöksentekijöistä, niin mä koen, että meidän tehtävä ei ole avata sitä keskustelua. Pitää muistaa, että näitä muutamia ulkomaalaisia vapaaehtoisia lukuun ottamatta, niin ukrainalaiset ovat yksin siellä rintamalla taistelemassa. Ja on viime kädessä minun mielestäni heidän arvioitavana se, minkä tyyppisen hintaan he ovat valmiita joko sitä sotaa jatkamaan, tai jos sitten jossain vaiheessa päädytään siihen, että on valmius aloittamaan rauhanneuvotteluja, niin se pitää lähteä heidän omasta aloitteestaan. Siihen asti meidän tehtävä on tukea Ukrainaa, myöskin EU:n puitteissa nyt löytää niitä ratkaisuja sitten EU-maiden välillä, jos Unkari yrittää omalta osaltaan tätä blokata, koska se tuki vaikuttaa suoraan siihen, mikä on Ukrainan neuvotteluasetelma ja asema sitten siinä vaiheessa, kun he itse päättävät, että niin kuin se piste on saavutettu, jolloin rauhanneuvottelu voidaan aloittaa. Sari, viimeinen puheenvuoro tästä olen aiheesta. Tästä asiasta ihan täsmälleen samaa mieltä Liin kanssa, eli ei meidän pidä lähteä ukrainalaisten pään yli kertomaan, että minkälainen rauha on heille hyväksyttävissä, vaan he päättävät sen. Totta kai tietysti tällaista akateemista keskustelua aiheen ympäriltä varmaan voidaan käydä, mutta se kovin vähän lohduttaa siellä juoksuhaudoissa ja pommien tippuessa, eli meidän on todellakin niin kuin oltava valmiita tukemaan Ukrainaa, ja on hyvä myöskin huomioida tämä Naton Stoltenbergin toteamus siitä, että jos niin kuin NATO-jäsenyyteen esteenä pidetään Ukrainan kohdalla sitä, että siellä on menossa sotatila, niin Venäjähän saa siitä kimmokkeen pitää jonkinlaista sotatilaa forever. Eli kyllä niin kuin täytyy miettiä sitä, että onko olemassa jotain kiertotietä, jolla pystyttäisiin vahvistamaan Ukrainan tulemista yhä lähemmäksi NATO-jäsenyyttä, ja toisaalta sitten se, että EU-jäsenyys häämöttää kuitenkin siellä päämääränä, niin tämä on mun mielestä antaa Ukrainalle sitä henkistä tukea ja sellaista niin kuin vahvuutta tässä tilanteessa, ja tietenkin niin kuin kaiken kaikkiaankin ylipäätänsä, niin se, että me pystymme kertomaan, että Ukrainaa odottaa tulevaisuus Venäjällä tällä johdolla, mikä sillä tällä hetkellä on, niin minä en näe kyllä kovin kummallista tulevaisuutta. Kiitoksia. Sitten vielä yksi kysymys kaikille, siis näistä synkistä aatoksista huolimatta. Millaisia ilon aiheita haluaisitte kaikista huolimatta nostaa esille näinä levottomina ja synkkinäkin aikoina koskien omaa elämäänne tai sekä tavallisten suomalaisten arkea? Onko meillä mitään syytä olla iloinen? Iloisia, paitsi että joulupukki tulee sunnuntaina. Ja lyhyesti, kiitos. Sanon ehkä kansainvälisesti, mä oon tosi iloinen siitä, että Suomella on kansainvälisesti vahva brändi. Me ei aina ehkä ymmärretä sitä, mutta meidät tunnetaan pohjoismaisesta hyvinvointimallista, meidät tunnetaan koulutuksesta. Ja sitä brändiä meidän kannattaa hyödyntää myöskin viennin edistämisessä ja taloudellisten ja kehityssuhteiden luomisessa globaaliin etelään. Henkilökohtaisesti mä iloitsen siitä, että uskon, että meillä on kuitenkin Suomessa semmoinen vahva välittämisen henki. Ja tätä välittämistä tämä aika ja tämä yhteiskunta tässä pimeyden keskellä tarvitsee. Valo voittaa pimeyden, toivo voittaa epätoivon. Hyvä, kiitos. No, Alex. Henkilökohtaisesti mä iloitsen siitä, että Anoppi tulee Englannissa tekemään suomalaisen jouluruuan 24. päivä ja englantilaisen jouluruuan 25. päivä. Ja toivon kipinä mulle antaa... I bless you. 25th.
Kyllä. Ja toivon kipinä mulla antaa varmaan omalla tavallaan Mauno Koivisto toteamuksellaan, että jos et ihan tiedä, mitä tässä turvattomassa maailmassa tapahtuu, niin oleta, että käy hyvin. Se antaa aina sellaisen toivon. Hyvä. Hei, muuten tosiaan mennäänkin ihan henkilökohtaiselle puolelle. Se on nyt tämän pointti. Ei mitään enää laajoja perspektiivejä. Olli? Mä olen juuri varautunut laajempaan perspektiiviin. Ja aion sanoa sen, koska se on musta tärkeää. Eli vaikka meillä on aika synkät varjot tällä hetkellä, synkät pilvet maailmalla ja tänäänkin on taas Suomen taloudesta kuultu madonlukuja, niin toisaalta onhan meillä paljon vahvuuksia Suomessa. Meillä on vankkaa perusluottamusta ihmisten kesken. Meillä on aika hyvin koulutettuja, osaavia ihmisiä. Meillä on yrittelijästä, työtelijästä porukkaa. Kyllä meillä on kaikki eväät olla paitsi selviytyjä myös menestyjä kanssa, kunhan me osaamme uudistua ja pystymme pitämään keskenämme yhtä ja kunhan meidän ulkopolitiikka johdattaa viisasti ja vakaalla kädellä. Jallis. No henkilökohtaisesti toi Ollilla on aika henkilökohtainen asia toi, mutta puhuisin enemmän siitä, että kun näitä kavereita on nyt saanut päivittäin nähdä, niin kyllä mä oon iloinen siitä, että tulee joulu ja pääsee niitä omia tapaamaan sinne ja saa pojat jouluna kotiin ja pääsee viettää joulun rauhassa, enkä varmaan puhu politiikkaa. Jussi. No, minun lempiviisauteni on se, että vaikka asiat ehkä tänään ovat huonommin kuin eilen, niin ne ovat kuitenkin paljon paremmin kuin ne ovat huomenna. Eivätkä asiat ole koskaan niin huonosti, etteivät ne voisi olla vielä paljon huonommin. Ja musta tämä on ihan, nämä on lohdullisia ajatuksia sekä omassa elämässä että niissä laajemmissakin perspektiiveissä. Kyllähän suurin osa asioista on täällä todella hyvin. Sitä ei vaan aina huomaa, koska ihmisyhteisöissä ruikutuksen määrä on vakio, vaikka ongelmien määrä ei ole, ja sitten pienistäkin ongelmista tulee helposti suuria ongelmia. Mutta on hyvä yrittää tunnistaa kuitenkin niitä asioita, jotka uhkaavat kaikkia niitä asioita, jotka meillä ovat tällä hetkellä hyvin, ja tehdä parhaansa niiden torjumiseksi. Hyvä. Pekka. No, mulle voimaa antaa itse asiassa nuorten ihmisten tapaaminen. Eli meillä on ihan loistava nuoriso tässä maassa. Kaikki koulutapaamiset, kaikki keskustelut, mitä on ollut nuorten kanssa, niin paitsi että he jakavat just samat huolet kuin kaikki muutkin, niin heillä on mieletön määrä energiaa ja halua ratkaista asioita. Meillä on ihan loistava nuoriso. Ja sitten henkilökohtaisesti toinen asia, joka itselle on tärkeä, on suomalainen luonto. Ja joulun aikaan siitäkin toivottavasti pääsee nauttimaan, ehkä saada vähän hiihtokelejä tänne Helsinkiinkin. Ja olen myös iloinen siitä, että Dubain ilmastokokouksessa tuli kuitenkin vähän ratkaisuja taas eteenpäin. Se on tärkeää, että me ollaan mukana näissä kansainvälisissä ympäristöhankkeissa. Hienoa, Sari. Jos nyt vastaisin ihan siihen, mitä kysyttiin, niin kyllä mä odotan ihan sitä joulun rauhaa ja sitä, että saa olla perheen kanssa ja saa hiljentyä joulun sanoman äärelle, niin se on parasta joulussa. Siis liian ajattelee. Joo, no toivoa mulle antaa se, että ihmisten luomat ongelmat ovat ihmisten ratkaistavissa. Puhumme sitten sodista tai ilmastonmuutoksesta ja sitä varten me olemme kaikki tässä kampanjassa mukana. Ja iloa henkilökohtaisesti antaa myöskin se, että mä elän maassa, jossa 9 eri ihmistä eri puolueista saa olla ehdolla seuraavaksi tasavallan presidentiksi. Voidaan kaikessa rauhassa täällä olla sekä eri että samaa mieltä, vaikka me osaamme jo toistemme mielipiteitä ulkoa, niin yritän nähdä ikään kuin tämä tässä tilanne ja se, että mä saan olla mukana, niin se on iloinen ja hyvä asia. Ja kyllähän tässä jotakin uusiakin asioita on tällä kertaa tullut esille. Teillä on vielä kova urakka edessä. Mika. No joo, siis joulu, se tuottaa mukavan breikin itsenäisen ehdokkaan, kansanliikkeen ehdokkaan elämää. Tässä on ristiin rastiin menty ja on kyllä nukuttu noiden vapaaehtoisten vuodessohvilla ja alakerroissa ympäri maata. Ja se jatkuu sitten, että pääsen Siilijärvelle. Siellä on kova vuodessohva, se karaisee ja tuolla Kintauden kylässäkin, niin se sänky taitaa olla 70-luvulta ja sekin pitää, ne vieterit on selänä akupunktion hoidossa kivasti. Mutta lapsen hymy, sitä se joulu on. Se pojan katse, kun hän
yllättyy, kun isä tulee joulupukkina paikalle, niin sitä odotan. Lapsi pitää tämän ihmisen niin kuin hyvässä vedossa jouluna kaikille hyvää rauhoittumisen aikaa. Hei, kiitoksia erittäin mielenkiintoisesta, minusta monipuolisesta keskustelusta. Täytyy muistaa myöskin, että tästä pimeydestä huolimatta lisää valoa alkaa tulla jo torstaina, kun on talvipäivän seisaus. Sitten päivät pitenee. Ja omasta ja meidän upean työryhmän puolesta haluaisimme toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulua. Sekä yleisölle että ehdokkaille.